Mä olen hyvin iloinen, että tämä tilanne on järjestynyt ja olen tietysti hämmentynyt myös siitä sen takia, että dosentti Koskivirta itse on kirjoittanut ansiokkaasti juuri näistä vuosista uudessa läänin historia, Viipurin läänin historiasta, jossa hän on käynyt nimenomaan lävitse näitä sosiaalisia asioita tämän suomalaisuuskehityksen osalta. Minä ajattelin tänään keskittyä siihen osaamisalueeseen, joka pitäisi olla, eli puhun siitä teatterista. Osa on ehkä minua kuullut aikaisemminkin, mutta keskityn kirjallisuuteen ja näihin tärkeimpiin muihin henkilöihin tässä alussa. Ja sitten otan myöskin musiikkielämää koskevan pienen raapaisun, koska katsoin tätä luentosarjan kokonaisuutta, että meillä tässä ei ole näitä kaikkia kulttuurin taiteen aloja niin otettu mukaan. Ja nyt aloitan esittämällä tämän jäsennyksen tälle päivälle. Siinä on kaikkia näitä teemoja, ja ne, jotka minua ovat kuulleet, tietävät, että minä puhun aina paljon. Ja siinä on ehkä liikaa. Mä lupaan lopettaa oikealla kellonlyömällä ja yritän päästä tuonne viimeiseen kysymykseen, joka on tämä, että poikkeavatko Viipurin ilmiöt siitä, mitä muualla Suomessa tapahtuu ja jos niin miten? Koska se oli kysymys, joka eräässä meidän tutkimusjulkaisujakin koskevassa palaverissa pian esitettiin, että mikä on Viipuri-spesifiä ja mikä on samaa, mikä tapahtui muuallakin. Ja se on tietysti semmoinen niin kuin noin tutkijakoulutuksen kannalta tärkeä kysymys. En tiedä, osaanko siihen vastata tyydyttävästi, mutta ainakin sitä on tarkoitus käsitellä. Toinen, varsinkin nyt sitten opiskelijoita varten, opiskelijoita varten tietysti kirjallisuusluettelo on tärkeä, ja nyt kun nämä kalvot tulee tuonne verkkoon varmasti tänään tai huomenna viimeistään, niin siellä on sitten on tätä lukemistoa lisää, ja muutenkin mun tässä aineisto on sen tyyppistä nyt näillä kalvoilla, jossa on myöskin tämmöisiä vähän luettelomaisia asioita, ja se tarkoittaa sitä, että ne on siellä ikään kuin odottamassa tämmöisenä tietopankkina. Nyt näistä yllättävän, se on tärkeää muistaa, että tästä suomalaisuusliikkeestä on kirjoitettu mielestäni aika päteviä perusteoksia, jossa on kammattu ja perattu kaikki materiaali. Yksi miellyttävimpiä, kiinnostavimpia tuttavuuksia oli juuri Ilmari Kohtamäen Pietari Hannikaisen Kanava-lehteä koskeva kirja, jossa hän on lukenut koko Kanavan 2-vuotisen aineiston ja ryhmittellyt sen ja katsonut myöskin nämä sensuurikysymykset lävitse. Sitten meillä on nämä klassikot, jotka on ehkä jo mainittu aikaisemmin jossakin yhteydessä, Jouko Teperin Vanhan Suomen suomalaisuusliike 1 ja 2, joka on edelleen hyvin pätevä, siis ikään kuin sen aineiston kampaamisen ja perkaamisen kannalta. Sittenhän meillä on näitä tiettyjä näkökulmakysymyksiä, jotka tässä vanhemmassa tutkimuksessa on ongelmallisia, ja ne näkökulmat on aina se, että kaikki muut kuin fenomaanit ovat vihollisia, kaikkien muiden motiivit ovat kyseenalaisia, taikka vain jäykkää virkamiesmäisyyttä. Se on sitä ajattelua, jossa syypää ja syyllinen kaikkiin ongelmiin tulee aina ulkopuolelta. Mä olen tämän tällaisen fenomaanisen, kiihkofenomaanisen näkemyksen kohdalla tullut itse vähän allergiseksi juuri sen takia, että Carlo Bergbomia tutkiessani, koska perusteos on Eliel Aspelin Haapkylän kirjoittama laaja suomalaisen teatterin historia 1-4, niin se on suuri monumentti Bergbomille ja kaikki suomalaisen teatterin ongelmat johtuvat vain ruotsalaisesta teatterista suunnilleen. Taikka rettelöivistä henkilökunnasta, ja se oli heti, ja se ikään kuin tämä tämmöinen, mutta me ollaan tässä samassa kysymyksessä, missä ollaan esimerkiksi, jos kunnioitettu edesmennyt Peter von Baag on ainoa, joka kirjoittaa meille 60-70-luvun kokemuksesta. Se on se me-henki tai se me-kokemus, ja se ensimmäisen sukupolven historiankirjoitus aina syntyy siitä me-kokemuksesta, ja se on tärkeä, se dokumentoi asioita, se dokumentoi detaljeja, mutta noin tutkimuksen kannaltahan se on sitten se, mistä täytyy päästä eteenpäin. Ja mennäänkin tietysti jo mentykin. Kauko Kyyrön Tulta ja tyyntä on tämän seuran historia. Nyt on tietysti niin, että tämä VSKS ei ole ainoa suomalaisuuden ilmenemä tuolla Viipurissa. Ja ehkä en ihan kaikkea nyt pysty tänään kattamaan siitä. Ja varmaan odotan myöskin suurella kiinnostuksella professori Klingen luentoa viikon päästä, jossa hän puhuu näistä viipurilaisten toimijoiden poliittisista positioista. Jouko Teperi on vielä kirjoittanut Jaakko Juteenista hyvin ansiokkaan tämmöisen aatemaailman tutkielman 72 kaikki aikoina, jolloin ei ollut yhtään muodikasta, ja jotka ikään kuin ovat juuri tässä hienossa humanistisessa läjässä odottamassa lukijoitansa. Ja teatterin osalta on sitten meillä on pari tärkeää teosta, tietysti tuon mainitsemani Haapkylän lisäksi, niin sitten Väinö Pärnäsen Viipurilaista teatterielämää, joka on tämmöinen kanssa syntynyt
se on kirjoitettu heti hetki tuossa, niin 50, jolloin se on ikään kuin myöskin tämmöinen tuore mukana olijan kuvaus, ja sitten on vähän samantyyppinen, mutta toisen systemaattisempi on sitten Verneri Veistäjän katsaus Viipurin teatterihistoriaan. Se on semmoinen kronikkaluontoinen teatterin historiapaketti systemaattisesti pyrkii. Ja sitten Teperillä oli myöskin teatteriin liittyvä hyvin ohut julkaisu, jossa käsitellään näitä näytelmiä, joita Viipurin suomalainen kirjallisuusseura tuossa tietyssä vaiheessa julkaisi. Niistä ehkä se tunnetuin on Aleksis Kiven Lea, jonka Kivi lähetti 3 näytelmää viipurinlaiselle arvostelijalautakunnalle, josta sitten Lea kelpuutettiin julkaistavaksi ja muut palautettiin kohteliaasti huomautuksilla. Ja sitten niitä ei ole semmin koomin näkynyt. Ja se Lea on sitten se, mikä Bergbom otti seuraavana keväänä, tai oikeastaan se taisi tammikuussa tulla ulos, ja sitten toukokuussa se jo esitettiin sitten suomeksi. Mutta Kiven kirjeenvaihdossa on tämä hauska lause, että jos Helsingin kirjallisuusseura ei ota 7 miestä, niin sitten minä lähetän sen Viipuriin. No, sitten meillä on tietysti hieno mahdollisuus, että meistä olisi voinut tulla 7 veljeksen kustantaja, mutta siinä, joka olisi, mutta se voi kysyä myöskin, olisivatko nämä Viipurin lautakunta päästänyt sitä lävitse senkään vertaa kuin Helsingissä, jossa tietysti tarvittiin Syngneus sen teoksen läpi pääsemiseen. Ja sitten viimeinen, last but not least, Sven Hirnin teatteri Viborg, joka päivämäärän tarkkuudella antaa meille kiertäneet seurueet, ruotsin- ja saksankieliset seurueet, jotka Viipurissa on käynyt. Näytelmistohan on kaikki sitten, siitä voidaan penkoa, että mitä kaikkea siellä on esitetty. Sehän on hyvin, hyvin rikas tavallaan se tarjonta tuolla Viipurissa, ja kuten nähdään, siellä on erityisesti hyvin opera edustettuna. Mä mainitsin jo tämän nationalistisen paradigman, joka tässä Viipuriakin on aina koskenut. Ja tietysti voidaan sanoa, että juuri Klinge on ollut se henkilö meillä, joka on lähtenyt siitä, että venäläinen hallintovirkamieskin tai suomalainen senaattori tai tämä kiihkoinen virkamies, niin hänetkin voidaan nähdä rationaalisena henkilönä, joka on keisarikunnan niin kuin pyrkimyksiä edistämässä. Että tavallaan se on sellainen näkökulma kysymys, mikä tarvitaan. Ja ehkä kulttuurihistorian kirjoittajille on jäänyt vähemmälle huomiolle tämä taloudellinen nousukausi, valtava väestön kasvu, joka Viipuria kohtasi, että se on aivan huikea. Mutta samahan on oikeastaan koskee kaikkia suuria kulttuurikausia, niin Englannin Elisabetin aikaa kuin Ateenan meriliiton vahvistumista, että siellä on kuitenkin vahva tämmöinen niin kuin eteenpäin menemisen aika menossa, ja Viipurissa se nyt on erityisen vahvaa. Sitten on kamppailu asemasta eliittien joukossa, joka on tämä säätykysymys, joka on tässä fenomaniaan tällaisessa yrjökoskislaisessa historiassa sitten jäänyt vähän sivuun, ja joka tietysti täällä Viipurissa korostuu sen takia, että sekä Juteinin että Hannikaisen kirjoitus on niin sosiaalisesti radikaalia, ja että se tavallaan tämä Viipurin vähän tämmöinen niin kuin vasemmistolainen fenomaani tietysti on helposti tätä mielellään jätetty vähän unohduksiin. Ehkä vielä lopuksi tuo kielikäännönnäisten ja uusvasemmistolaisuuden rinnastaminen on tietysti aina nämä vaarallisia nämä analogiat, mutta tämä on semmoinen, mikä itse asiassa viittaa tässä Heikki Ylikankaan tulkintoihin siitä, että eliitin lasten piti vaihtaa kieltä voidakseen säilyä eliittinä samaan tapaan kuin akateemisten lasten piti vaihtaa ideologiaa voidakseen jatkaa eliittinä. Ja tämmöinen havainto koskien 60-luvun uusvasemmistolaisia ja näitä kielenvaihtajasukupolvia täällä ruotsinkielisessä sivistyneistössä, jotka meille tämä fenomaanisen sivistyselämän rakentavat, Bergbom mukaan lukien, niin se on teema, jota ei ole paljon käsitelty, mutta joka esimerkiksi taloudeton mentaliteetti, asian tulee tämä ainakin mä täällä teatteripuolella ja täällä Helsingin olosuhteissa helposti näkyy semmoisen niin kuin pienen, miten sanoisin, sen röyhkeyden tai semmoisen energian ja vähän tappelun halun suorastaan, mitä näissä fenomaaniylioppilaissa täällä näkyy. Onko se sitten Viipuria koskeva kysymys, niin en varmaan siihen pystynyt ihan suoraan tänään vastaamaan. Mä aloitan myöskin näyttämällä kalvon, jonka professori Yrjö Kaukiainen näytti meidän tutkimuspäivässä muutama vuosi sitten, jossa näkyy tämä yhdellä silmäyksellä, näkyy väestösuhteet, näkee tuon valtavan suomalaisuusväestön nousemisen. Tämä on siis julkaistu VSKS toimiten numerossa 17, jossa tämä näkyy, ja tässä oikeastaan näkyy jo heti, että 40-luvulla väestöryhmä,
suomenkielinen väestöryhmä on noin 2 kertaa niin suuri kuin ruotsinkielinen tai venäjänkielinen. Siellä venäläiset on punaisella ja ruotsalaiset vihreällä. Saksalaiset on jo mustalla, se ikään kuin lukumääräisesti se on niin pieni, että se ei enää tuossa näy. Samoin näkyy hyvin selvästi se, että tuosta, jos me katsomme Saimaan kanavan vihkimiskohtaa, eli Saimaan kanavan valmistumisen kohtaa, niin siinähän on selkeä tämmöinen piikki, missä se nousu lähtee. Mutta sitten on hyvin selvää, ja jos me katsotaan vielä, voidaan siirtää, ja tuolla vuonna 1910 ja vuonna 2020, ja vaikka nämä nyt pantaisiin päällekkäin nämä diagrammit, niin se silti se tilanne olisi ihan saman näkö, näyttäisi ihan samalta. Eli tavallaan tämä Viipurin valtava kasvu, joka liittyy, ja tämä kasvuhan liittyy myöskin sitten näihin esenkaupunkien mukaan vetämiseen ja siihen, että kyllä kielitaistelu Viipurissa oli ihan realiteetti. Että mä olen yksi kanssa ensimmäisiä vähän halukas tökkimään näitä suuria Viipurimyyttejä, joissa puhutaan tästä suuresta sovinnollisuudesta ja kaikesta rinnakkaiselosta. Kyllä sitä pitää vähän tarkistella. Kyllä tässä kunnallisesta äänioikeudesta todella kamppailtiin ja sen takia myöskin oli sitä, että näitä esikaupunkeja ei haluttu liittää kaupunkiin, koska se olisi muuttanut näitä väestösuhteita ehkä liikaa. Ja tämmöisiä on monta vaihetta tässä poliittisessa puolessa. Ja samoin näkyy sosiaalisesti se, että tässä vuoden 70 tilanteessa, mennään vaikka tuohon seuraavaan kuitenkin, otin yhteen vertailukohdat Helsingin osalta. Jos me nähdään, että Helsinki 1870, niin ruotsin kielellä on vielä ylivoimainen asema, ja Viipurissa se on jo suomen kieli ylittänyt 50% rajan. Eli se on jo siinä kääntymässä näin päin. Ja taas sitten Helsingissä tuolla myöhemmin, niin sitten nähdään, että siellä missä ne on tasoissa, Helsingissä 20 vuotta myöhemmin, niin Suomi on sitten jo Viipurissa näin rajusti edellä. Mutta jos me katsotaan tätä tilannetta vielä, niin Kaukiainen mainitsee sen, että säätyläistöstä vain 8% oli suomenkielisiä ja vuonna 70 ja työväestöstä 70% oli suomenkielisiä ja noin 20% venäläisiä ja loput 10% ruotsinkielisiä. Eli työväestössä on suomenkielisten ja sitten vasta venäläiset ja ruotsinkieliset. Ja se tarkoittaa, että se on myöskin sillä lailla oikeasti, mitä nyt sanoisin, säätykysymys tai luokkakysymys tämä väestön. Ja kun taas sitten ja säätyläistössä sitten puolet on 42% on ruotsinkielisiä. Tähän on eräät muistelmatkin sitten muistelijatkin viitanneet tähän asiaan sitten. No sitten seuraava Kaukiaisella on myöskin tämmöinen kiinnostava jäsennys suomalaisuuden etenemisestä, että se alkaa tällä sivistyneistön valistusmielisellä suomalaisuusliikkeellä ja kielikäännönnäiset ovat ensimmäisiä. Ja sitten on tämä Viipurissa erittäin jännä ryhmä, tämä kakkosryhmä tässä, keskiluokan ja kauppiasluokkaan sitten tuleminen suomenkielisen kulttuurin kannattelijoiksi. Se taas perustuu siihen, että näitä tämmöisiä bookhollareita ja kirja- ja kauppa-apulaisia ja kauppiaita ikään kuin käsityöläisluokassa tapahtuu sosiaalista nousua, jos se tarkoittaa, että siellä näitä rikastuu siellä jo aikaisemmin, jo 40-50-luvulta alkaen, kun kauppa ja kanssakäyminen vilkastuu. Ja se tarkoittaa, että jo suhteellisen varhain sieltä tulee sitten suomenkielisen kulttuurin kannattelijoiksi, ja on sanottu, että nämä ovat juuri niitä, jotka ovat Juteinin lukijoita ja ovat niitä, joihin se tämä vanhainen Juteinin ja Hannikaisen suomenkielinen kylvö on sitten niin kuin vaikuttanut ja voimaannuttanut, käyttääkseni nykyaikaista termiä. Ja sitten työväestö vielä täällä 80- ja 90-luvulla, jolloin se työväestön määrä on sitten valtavan, Viipurissahan sitten tulee legio näitä työväenyhdistysten toimintaa. Sehän paisuu kuin pullataikina, se tulee todella, kaikki kansalaisjärjestöt tulee siellä mukaan. Tähän voisi rinnalle ottaa vielä se, mitä dosentti Charlotte Wolf tässä esitti muutama viikko sitten tästä kulttuurin tuottamisesta, että Liebhaber, amatöör, tämä harrastaja, säätyläistön harrastuskulttuuri niin on tietysti ensimmäinen vaihe, sitten tulee nämä mesenaatit, jotka tukee kulttuuria. Ja siinä mä lisäsin tähän kalvoon hakasulkeissa oman sanani professionalismi, koska mesenaatithan tukevat taiteilijoita, jotka ryhtyvät ammattilaisiksi. Ja tietysti tämä taiteilija ammattina on tämmöinen juuri säätyläisten ongelma, että voiko säätyläisten lapsi ryhtyä taiteilijaksi, ja se on semmoinen Syngneuksen ja koko tämän
taideelämän syntymisen kannalta, että ensimmäiset meidän kuvataiteilijatkin on säätyläistaustaisia usein, ei kaikki. Mutta tietyllä tavalla tämä suomenkielinen työväestöhän myöskin sitten itse on jälleen harrastajia heti tuolla ja sitten tulee organisoitumat ja instituutiot hyvin pian. Aloitan nyt sitten pienen virten Juteinista, Jaakob Judénista, josta ei ole tällä luentosarjalla vielä kovin paljon puhuttu. Hänen elämänvaiheensa on aika nopeasti kerrottu ja siinä tietysti olennaista hän on se, että hän siirtyy Viipuriin heti siinä opintojen jälkeen. Hänellä on nämä pari vaellusvuotta. Hän opiskelee kotiopettajana siis ja eri paikoissa ja sitten Haminan maistraatisihteeriä tulee sitten Viipuriin tilanteessa, jossa vanhan Suomen liittäminen on juuri tapahtunut ja Viipurissa tarvitaan ruotsin kielen taitoinen kaupungin sihteeri. Se on se syy, miksi hän saa sen viran, koska Saksan kaupungin hallintokieli muuttuu Saksasta ruotsiksi, tai ilmeisesti kai se on joku siirtymävaihekin. Ja se, mikä on tärkeää tietysti, että Juteinin taustat on tässä hyvässä suomen kielessä, mutta sitten myöskin tässä Portaanin ja Turun akatemian vaiheissa, jossa Suomen muinaisasioiden harrastaminen on päässyt liikkeelle, ja Portaan on kirjoittanut omat teoksensa koskien suomalaisia muinaisrunoja. Ja se, mikä minua on aina kiinnostanut tässä Juteinin tuotannossa, joka on niin kuin sanottu, se nyt on meidän seuran toimesta muutama vuosi sitten julkaistu kirjoina, kirjat on loppu, mutta sähkökirjoja löytyy meidän verkkosivuilta ladattavaksi. Juteinin koko tuotanto on minua kiinnostaa siellä Väinämöisen asema. Mä olen siitä jossakin tilaisuudessa ennenkin puhunut sen takia, että Juteini käsittelee Väinämöistä samaan tapaan kuin Portaan ja Ganander, eli he sanovat, että Väinämöinen on suomalaisten muinainen jumaluus. Ja tämä on jo Agrikolalla tämä ajatus. Että sitten kun tullaan Lönnruutiin ja tullaan tähän 1800-luvun kristillistettyyn muinaisuuteen, jossa tulee se kysymys, että miksi me näistä pakanajumalista puhuisimme, niin silloinhan näistä tehdään heeroksia. Ne ovat ikään kuin muinaisia heeroksia, mutta ikään kuin se jumaluusaspekti näiltä pudotetaan pois. No Juteinihan kirjoittaa koko runostonsa, hän on ollut valtava tuotanto tässä juuri 10-luvulla ja 20-luvulla, jonka hän kirjoittaa niin kuin ylistääkseen, tai hän kirjoittaa sen ikään kuin Väinämöisen, ei voi sanoa siipien suoja, ehkä Väinämöisen siunaavan käden alla. Hän käsittelee Väinämöistä kuin Apolloa tai jotain muuta tämmöistä antiikin jumaluutta, jonka nimeen runoilija vannoo. Ja se on musta hieno ja kiinnostava asia. Väinämöinen on jokaisen suomalaisen runolaisen suojeluspyhimys tai suojelija tuki. Toki Juteine sitten valittaa sitä, että siitä ei tule leipä miesten mahdessa eikä edes runoilemalla, niin kuin tiedämme. Mutta koko hänen ajatuksensa on siitä, että Väinämöisen kanteleita täällä tehdään uusia, valistus on viritetty, järki hyvä herätetty. Tässä Juteinin ohjelma on siinä suhteessa johdonmukainen ja vaikka sitten häntä on jollakin lailla niin kuin ohitettu ja pidetty, että hän on runoilijana liian järkiperäinen, niin se kaikki on niin kuin, tavallaan ei ota huomioon sitä kontekstia, jossa hän kirjoittaa. Silloin nämä pari näytelmää, joita mä pidän, ne on tärkeitä, ekan kerran ensimmäiset suomen kielellä kirjoitetut näytelmät, joita ei juurikaan ole esitetty, näitä on vähän kokeiltu silloin tällöin. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin liikutusnäytelmä, jossa kuitenkin ollaan taikauskoa vastaan, ja tässä vielä on farssimaisesti ollaan taikauskoa vastaan tässä pilassa pahoista hengistä. Mutta sitten Juteini väsyy, niin kuin tiedetään, hän kirjoittaa tämän lähtölaulu, eli Hyvästi jätty Väinämöiselle. Hänellä on siinä Virolahden kappalainen, joka kirjoittaa aika ikäviä vastustusrunoja Juteinille, ja siinä käydään polemiikkia, ja siinä on nuori, no hän on 30 päälle, mutta ikään kuin siinä käydään kiivasta polemiikkia. Tosi Juteini ei sitten kauemmalta pysyä poissa, vaan hän palaa, ja tämä tietysti huilun humina, eli takaisintulo Väinämöisen Hyvästi jätöstä on semmoinen suomenkielisen runon otsikko, joka on ehkä hauskinta, mitä on kirjoitettu, mutta se on hyvin hieno ja avoin Juteinin. Jopa Julius Kruun, joka muuten omassa Suomen kirjallisuuden historiassa vähän moitti Juteinia, niin hän sanoi, että Juteini on kyllä aina iloinen. Ja se huokuu hänen. Ja myöskin mä pidän häntä erittäin notkeana ja hauskana Kalevalamitan käyttäjänä, kun hän kirjoittaa kaiken oikeastaan Kalevalamittaan. Loppuvaiheessa tulee sitten näitä germaanisia mittoja ja muita, mutta kaikki on Kalevalamittaa. No sitten tulee tämä hänen kuuluisa kirjansa, joka sensuroidaan tai joka sitten jota syytetään väärän opin levittämisestä
Ja nyt on tilanne se, että vuonna 1929 juuri tulee sitten myöskin keisari Nikolain ensimmäisen tämmöinen painovapausasetus. Tämä teos on siis sisältää, ne kaikki sen kappaleet poltetaan julkisesti. Ja siitä on muutama arkistokappale tallella ja sitten siitä on tehty yksi faksimiilekin, jota olemme joskus levittäneet. Mutta koska teokselle ei ollut haettu uskonnolliselle teokselle tarvittavaa Porvoon tuomiokapitulin painotuslupaa, siitä kanneltiin nimettömänä Pietarin salaisen poliisin päällikölle, joka taas kirjoitti asiasta kenraalikuvernööri Zakrevskille, joka kaikin tavoin pyrki kiristämään sensuuria Suomessa, taikka jonka aikana se juuri otettiin nämä uudet määräykseen. No sitten mä siteeraan Liisi Huhtalaa tässä koottujen esipuheessa, hän kirjoittaa eteenpäin näin. Viipurin läänin maaherra sai tehtäväkseen takavarikoida teoksen ja Viipurin kemnerioikeus sakotti sekä Jutenia että kirjanpainaja Cedervalleria ja tuomitsi koko painoksen hävitettäväksi. Seuraava oikeusaste Turun hovioikeus puolestaan katsoi, että vastuu oli kokonaan kirjanpainajan ja vapautti Jutenin sakoista, mutta ei teoksen hävittämisestä. Korkein porras, senaatin oikeusosasto, vapautti lopulta Juteni vuonna 1931, koska tämän lausunnot uskonnosta ja kristinopista olivat niin pimeästi ja epäselvästi esitetty, ettei voinut päättää, mitä hän oikein tarkoitti, varsinkin kun hän itse vakuutti, että ei ollut aikonut esittää kirkon vastaisia mielipiteitä. Seuraavan teoksensa, joka ilmestyi vasta vuonna 1944 esipuheessa, Juteni kertoo polttaneensa oikeusprosessin aikana aiemmat kirjoituksensa murtunein mielin. Näin Liisi Huhtala. Tämä murtuneen mieli, mulla tuli mieleen tämmöinen, onkohan Juteni pahastunut pahan suondosta. Juteenilla on oma termi, hyvän suonto, joka tarkoittaa hyvän mielestä, niin tässä takana on ollut pahan suontoa. Ja voisin ajatella, että ihminen, joka haluaa hyvää muille, niin pahastuu, mielipaha tulee näin. Tämä nyt näin tiivistetysti sanottuna, ja niin kuin tiedetään siellä Jutenin kirjoituksessa, mä en pysty sitä filosofiaa nyt tässä avaamaan, en ole siinä oikein pätevä, mutta siellä on ilmeisesti näitä panteistisia ajatuksia ja tämmöisiä, jotka on siinä vähän niin kuin, niitä eniten suspektiasioita. Jutenillahan on aivan loistava runo Jeesuksesta, semmoinen kuin Sankari Sionissa, joka on hieno semmoinen niin kuin myönteinen, eteenpäin katsova valistuksen ja hyvyyden levittäjä runoilma. Ne on hienoja pitkiä runoelmia, ja sanon myöskin, että se, minkä takia Jutenilla on ollut vaikeuksia tulla tähän kansalliseen kanoniin, on myös se, että hän ylistää Aleksanteri ensimmäistä niin ylvästi, ja venäläisiä, jotka uljaasti karkottavat Napoleonin. Sillä on pitkä runoelma venäläiset, jossa se kuvaa kansojen taistelua, Leipzigin kansojen taistelua, jossa Napoleon joukot rökitetään, niin Juteni kuvaa sitä itse asiassa aivan Homeroksen kaltaisella kuvilla. Ja valtavat kuvat savuavista sotakentistä ja ruumiista siellä ja taistelun tuoksinnasta siellä. Se on huikea yksittäinen asia, joka on niin kuin aivan tämmöisen suomalaisen kirjallisuustuntemuksen ulkopuolella tietyllä tavalla. Että tässä mun profetiani tai tämä valistukseni Jutenista. Ja nyt sitten kun Monrepon puistoon tulee sitten tämä ensimmäinen versio Väinämöisestä, jonka taisi Rainer Knappes jo meille näyttää, niin tietysti herää se kysymys, että kuinka paljon tämä Jutenin Väinämöis-asia on vaikuttanut paroni Nikolaihin ja tähän Monrepon kuvaohjelmaan tai Monrepon ohjelmaan, mutta tätä täytyy kysyä joltakin, joka tietää sitä paremmin, tuli vaan mieleeni, koska Juteni on siinä 20 vuotta puhunut siitä Väinämöisestä siellä Viipurissa ja kun varmasti Nikolain on tuntenut. No miksei tämä tottele tämä, noin. Hänhän kirjoittaa sitten hienon runonsa, että tervetullut Väinämöinen voimallinen runon isä riemullinen rakastettu rauhallinen tervetulle Viipuriin Karjalinnan kaupunkiin. Jutenille Väinämöinen ei ole vaka ja vanha, vaan se on viisas ja iloinen ja näin päin pois. Se on kanssa hieno nyanssi. Ja sitten hän julkaisee eteenpäin runojansa tässä Sanansaattaja Viipurista, kun tämä ensimmäinen suomenkielinen lehti nyt sitten ilmestyy 30-luvun loppupuolella. Ja hän jää eläkkeelle virasta, ja tässä on vielä tämmöinenkin yhtäpitävyys tähän Johan Erik Bergbomiin, ja seuramme ensimmäisen esimiehen, että se on sama yliopiston riemupromootio vuonna 1840, jolloin Juteni saa doktor honoris causaa, ja samoin Bergbomin isä vihitään lakitieteen kunniatohtoriksi. Tosin oli niin, että näitä lakitieteen kunniatohtoreita siinä kohdassa ilmeisesti annettiin myös hieman tämmöisistä virka-ansioista ja lojaalisuusansioista. Hänhän sitten tulee tässä kohdassa juuri Viipurin hovioikeuteen. No, Juteni päättää jatkaa ja sitten on tämä perustamisjäsen ja allekirjoittaja, ensimmäinen allekirjoittaja, seuramme tässä intentio
paperissa. Läänin painotarkastajuus on semmoinen ongelma, mistä on usein pohdittu, että miten Juteni saattoi sitten ryhtyä sensoriksi. Nythän tämä Nikolain aikana sensuuri oli järjestetty niin, että jokaisessa läänin kaupungissa oli oma sensori, ja joka sitten vaikeimmat asiat alistettiin tämmöiselle Helsingin sensuuripääkomitealle. Siellä yliopiston professorit joutuivat ja kaikki vuorollaan joutuivat ottamaan näitä pestejä hoitaakseen. Ja nyt sitten juuri tässä 40-luvun tilanteessa, kun varsinkin täällä Itä-Suomessa ilmeisesti kuvernööri Casimir von Kuten ajoi sitä asiaa, että maaherrasta pitäisi tehdä sen oman lääninsä niin kuin ylisensori siinä omassa läänissään vielä ennen tätä yleistä komiteaa, niin on, tämä asia on ilmeisesti jollakin lailla vireillä. Ja nyt se, että miksi Juteni ottaa tämän, voidaan palata siihen vielä Hannikaisen kohdalla uudestaan. Siinä on tilanne siinä, että kun Kanava-lehti on alkanut 45 ja 46 on se sen toinen vuosi, niin siinä on kilttisensori Teslev, joka kuolee. Ja tämän Teslev oli päästänyt läpi jotakin semmoisia asioita, jotka tuli sitten ilmi, koska Snellman siteerasi ne ruotsiksi Saimassa, ja silloin Kuten hermostuu, että onko meillä Viipurissa painettu tällaista tekstiä suomeksi. Ja minä en ymmärrä sitä kieltä, ja pitää kääntää minulle nämä tekstit. Kuutenilla oli ikään kuin hätä siitä, että levottomuudet Viipurin läänissä eivät leviäisi tai lisääntyisi. Ja luulen, että siinä tilanteessa, että jossa Teslev kuolee ihan kesäkuun alussa, niin, ja tämä Kuten pyytää Juteinin määrää siihen tehtävään, että sinä otat sen hoitaaksesi, niin mä luulen, että Juteinin on voinut ajatella, tämä on nyt hypoteesi, ajatella, että se on ainoa tapa pelastaa Kanava, tai pelastaa, yrittää pitää sitä pystyssä, että minä olen ikään kuin se sensori, jonka pystyn siinä junailemaan. Ja kun tämähän me tunnetaan, nyt me voidaan ajatella tätä kysymystä sen takia, kun me tunnetaan Viron ja Venäjän sensuurihistoria tässä lähiajalta. Että sensori voi olla se, joka on sen asian puolesta, vaikka ottaa vaan sen koiran viran siihen väliin ja ikään kuin tukee sitä. Se on, koska tätä Jutenin ryhtymistä sensoriksi kaikki niin kuin kauhistelee ja paheksuu sitä. Esimerkiksi juuri tämä Ilmari Kohtamäki tässä Kanavaa koskevassa tutkimuksessa sanoo, että kuinka ollakaan, niin Juteni teki sen huolellisesti kuin virkamies. Hänelläkin on ongelma, ideologinen ongelma, hänen pitää niin kuin antaa Jutenille tämmöinen kontribuutio tästä hyvästä virkamiesetiikasta, mutta kyllä se on paradoksi, että Juteni siihen ryhtyi. Mutta ikään kuin, mä esitän tämän tulkinnan vaan, kunnes toisin todistetaan, se on kuitenkin se tapa, millä hän on voinut Hannikaista suojella. Toki on niin, että heillä on 30 vuotta ikäeroa, he ovat selvästi eri sukupolvea, ja Hannikainen on paljon radikaalimpi ja röyhkeämpi kuin missä Juteni sitten tässä kohdassa on, ja Juteni on kaupungin korkein virkamies, hän on ikään kuin lähinnä tätä eliittiä huippua, että siinä on tämmöinen asetelma. Kuuno Talviojan elämäkertahan on hyödyllinen, ja tiedän, että uutta ollaan valmistelemassa. Sitten oikeastaan tässä kohdassa ajattelin siirtyä suoraan Hannikaiseen, joka nyt sitten tulee tässä 40-luvulla aktiiviseksi. Hannikaisesta, niin kuin sanottu, mä olen juuri innoissani opiskellut uusia asioita. Hän on siis Säämingistä kotoisin ja käynyt koulunsa saksaksi, joka on semmoinen kiinnostava seikka, koska Savonlinnan piirikoulu oli saksankielinen. Ja se tietysti teki sen, että hänellä oli aika hyvä suhde saksankieliseen kirjallisuuteen, ja tietysti epäilemättä hän on seurannut saksankielisiä julkaisuja sitten paljon. Sitten on jännä asia, hän opiskelee Helsingissä täällä juuri siihen aikaan, kun SKS on perustettu, ja hän on ikään kuin keskellä tätä suomalaisuusliikkeen heräämistä. Ja hän on niitä, jotka tekee suomen kielen vapaaehtoisen tutkinnon yliopistossa, joka oli mahdollista tehdä. Mutta sitten jos me ajatellaan, niin kuin usein teatterin puolella mä ajattelen, että mikä teki tästä ihmisestä näytelmäkirjailijan tai mikä on se asia, niin et miksi hän ryhtyy tuohon asiaan, niin mä näen tässä Hannikaisella tämän maanmittarin apulaisen virka on sellainen virka, että kun sitä hommaa tekee, niin sieltä löytyy ja näkee, eihän missään ole parempaa näköalapaikkaa niin kuin olosuhteisiin maassa ja riitoihin maassa, varallisuuseroihin, kaikkiin saakelin joutomaihin, jota pitää, josta on vuosikymmenet riidelty. Se on aivan loistava näköalapaikka, ja se tekee sen, että tämä aktiivisuus sitten ryhtyä kirjoittamaan
niin on hyvin tavallaan luonteva. Tämä nyt on tämmöinen selitys tämmöisellä vähän ad hominem tai niin hyvä argumentti, mutta se on musta tässä taiteen tutkimuksessa joudutaan aina kaikkia näitä. Mikään kysymys ei saa olla vieras. Ja Hannikaisen osalta nyt sitten tietysti tärkeintä on tämä, mitä kaikkea hän Kanavalehdessä sitten saa julkaistua. Ja niin kuin mä äsken sanoin, siellä on oikeastaan kaikki mahdolliset kysymykset. Mutta sitä ennen mä voisin näyttää vielä Kanavan ohjelmatekstistä tämmöisen olennaisen tekstin, jossa näkyy tuosta keskivaiheelta, kun luetaan samat, kun yksinäinen ihminen ei ole tytyväinen ennen kuin hän saa ilmoittaa mielialansa ja ajatuksensa ystävällensä. Samaten kuin virkamiesi halajaa puhella viransa toimituksessa, maamiesi maansa viljelyksestä, iloseurassa oli ja ilostansa ja murheinen murhestansa. Samaten vaatii myös koko yhteys, tai siis yhteiskunta. Koko kansakunta puhella asioistansa, miettiä edustansa ja sisällisestä elämästänsä. Tässä on aivan tämmöinen niin kuin moderni sanomalehden ja julkisen keskustelun ja tämmöisen ohjelma. Ja sen otsikot kunnioitettavalla yhteisöllä Suomessa. Siellä on imprimaattur, tämä sensuurileiman on tässä kohdassa antanut vielä tämä Teslef. Mutta niin kuin sanottu, nämä otsikot, nämä nyt on, mä voin paljastaa, nämä on suorastaan nyt Ilmari Kohtamäen teoksen lukujen otsikoita. Mä tajusin, että se on kaikista helpoin luettelo, koska siinä on näkyy kaikki nämä kysymykset. Siinä on myöskin tämä kaunokirjallinen tuotanto, jota Kanavalehdessä on. Ja tämä ilmestyy kerran viikossa ja ne on kaikki nyt luettavissa tuolta digitaalisesta sanomalehdistä. Ja nyt siellä on Hannikaisen omaa tuotantoa ja eräitä muita, puhutaan niistä kohta lisää. Taidon arvostelu alkaa sellaisella tavalla, ei kovin montaa, mutta siellä on esimerkiksi juuri Hamletia koskeva erittäin tarkka, hyvä arvostelu. Kirjastokysymykset, koulukysymykset, maatalouden kehittäminen ja maanviljelysseurat, joka on tietysti maanviljelyksen kehittäminen, on luvallinen keskustelun aihe. Niinhän me tiedetään Snellmanistakin, että kun Saima lopettaa, niin maamiehen ystävä jatkaa. Ja se on ikään kuin sitä tapaa, millä tätä asiaa, tätä suomenkielisen rahvaan asiaa ajettiin. Ja sitten vastaavasti tämä maanomistusolot ja tilojen koko, köyhyyden syyt. Hannikaisella on aika kova teksti juuri tästä, että kuinka vuonna 1946 on näkynyt näin ja näin paljon kerjäläisiä. Ja sitten hän esittää sille selityksenä tietyn tämmöisen tilojen lopettamisen tai mikä se nyt olikaan. Ja sitten juuri tästä syntyi tämä polemiikki, niin kuin sanoin. Hän on kutakuinkin Snellmanin kanssa samoilla linjoilla, että tiloja pitää voida jakaa, jotta ikään kuin elämismahdollisuudet tulevat. Maaseudun tilaton väestö oli ongelma tietysti tuollakin, ja sitten tietysti Viipurilännissä vielä erikseen tämä maaorjuuskysymys. Pietarpori on kaupunki, joka minua naurattaa, se on hauska Pietarpuri, tai Pietarpori, joka ei ole, mulle nyt lähinnä tulee mieleen jonkun lastenkirjassa oleva Pennyporin kaupunki, joka on yhdessä lastenkirjassa, mutta Pietarporin uutiset ovat myöskin tärkeitä. Mutta juuri sitten näissä sensuuriasetuksissahan on aina hirveän tärkeä asia juuri sitten niissäkin, jotka tässä kohtaa on tulossa, että ei saa ulkomaisista konflikteista ei saa raportoida esimerkiksi juuri, että koska ne kaikki on niin kuin palovaarallista. Mutta Kanavan lopettaminen on kyllä taloudellisesti kannattamattomuudesta johtuva, ei sensuurimääräyksestä sinänsä. Ja tämä on Kohtamäen kirjassa kyllä minusta osoitettu, koska painosmäärät oli hyvin pieniä, niin kuin älkää kysykö minulta numeroita, mä en nyt lupaa niitä ollenkaan muistaa, enkä huomannut poimia tähän, mutta se oli kuitenkin se on niin kuin arkisempi syy se lakkaaminen ainakin tämän Kohtamäen mukaan. Mutta sen sijaan sitten on niin, että kun Hannikainen meinaa jatkaa ja pitää perustaa toinen sanomalehti, tämä uusi, jonka nimenä on sitten koti- ja ulkomainen sanansaattaja nimeltään, niin siinä kuuten on sitten jo sitä mieltä, että sitä ei saa ollenkaan perustaa. Ja siinä kohdassa sitten Juteini eroaa sitä sensuurivirasta, että koska kun Hannikainen ja Cedervallen suunnittelee uutta sanomalehteä, niin kuuten on sitä mieltä, että ei ylipäätänsäkään tarvittaisi suomenkielistä lehteä. Tässä on jännä asia, että niiden kritiikki voi mennä läpi ruotsiksi, mutta ei suomeksi. Analogisesti Venäjällä on niin, että maanomistusolojen kritiikkiä voi kirjoittaa ranskaksi ja saksaksi, mutta ei venäjäksi, mikä tietysti oli Pietarin olosuhteissa tietenkin sama seikka.
Mutta Hannikaisen on, sillä on aika monikärkiohjus kyllä tämä juttu hänen näytelmistään. Silmänkääntäjä on kauheasti nostettu ja kehuttu, sen jokin se on ensimmäinen näytelmä, mutta ei se minusta ole mitenkään kummallinen näytelmä, mutta se, kun se on ainoa, mitä tämä fenomaanit sit myöhemmin esitti, niin hän on, se on vähän saanut semmoisen niin kuin ylimääräistä nostetta, tässä on puhuu teatterin tutkijan arviolla. Sen sijaan hänen, no, sitten täytyy muistaa, että näytelmä novelli Torkkeli ja Viipurin linna on ensimmäinen historiallinen novelli, mitä on julkaistu. Sukuylpeys käsittelee fenomania ja ikään kuin tätä, että voiko säätyläistyttö mennä naimisiin talonpojan kanssa. Ja näitä aivan keskeisiä luokkakysymyksiä ja että miten poika voi muuttua kiihkeäksi fenomaniksi. Antonius Butronius on muunnelma tuosta Ludwig Holbergin näytelmästä Erasmus Montanus eli Rasmus Berg -näytelmästä, suomenkielinen versio, mutta Hannikainen kirjoittaa sinne yhden repliikin väliin, sinne ujuttaa sinne sellaisen repliikin, jossa sanoo, että paikallinen kanttori kysyy tältä yliopistossa opiskelleelta pojalta, että mitä se repliikki tarkkaan ottaa menee, että kuka Helsingissä on imprimaatturina kirjoilija lauluille, joita präntätään? Hän kysyy ikään kuin uutisia ja sensuuri, että kuka on nykyään sensorina? Ja tämähän on tietysti sellainen salainen tieto, jota niin kuin levitetään, mutta hän saa sanottua ikään kuin, että sensori on. Mutta täytyy sanoa, että nämä sensuuriviranomaiset, ei kansallisbiografiakaan ei tunne niitä. Meidän pitkäaikaisin sensuuri, sellainen herra L. Heimburger, jonka nimi on siis kymmeniä vuosia painotuotteiden alla. Kansallisbiografia ei tunne herra Heimburgeria, joka on ollut meidän keskeinen sensuuriviranomainen. Sen sijaan sitten on eräitä yliopistojen professoreita, jotka niin kuin sanottu joutui siihen sitten eri vaiheissa. Joululahjukset -kirjassa hän esittää aika tylyn heiton. Siinä on tämmöinen korppi nimeltään, joka on harmissaan talonpojalle suunnetuista sanomalehdistä. Ja jos ajatellaan, että niin tämä voutikorppi on tietyllä tavalla, ei ole vaikeaa ymmärtää, että ikään kuin tämä, että mitä hän tästä asenteesta ikään kuin siinä sanoo. Ja minä pidän tietysti tätä asianajakirjaa, tämmöistä on hyödyllinen tämmöinen opaskirja. Että ikään kuin tavallaan tämä Hannikaisen tuotanto, on niin kuin, hän on niin kuin tämmöinen moniala toimija, niin kuin lehtimies on. Ja lisäksi hän tekee sitä koko ajan maanmittarin toimen ohella. Että hän ikään kuin kirjoittaa tekstejä sieltä ja niitä tulee sinne. Mutta sitten nämä julkaisemiset. Hannikainen siirtyy sitten, saa paremman viran ja osallistuu Aamurusko ja Otava-lehden julkaisemiseen ja kirjoittamiseen ja on päätoimittajana vielä Suomettaressa. Ja sitten alkaa kääntää näytelmiä, että hän on kaiken aikaa kirjallisesti aktiiviton lisäksi. Että kun päivä kuljettu maastossa mittaamassa niitä karttoja, ja sitten kun apulainen jo piirtää puhtaaksi niitä karttoja, niin siinä on sitten aikaa kirjoitella. No vitsi, mutta näinhän täytyy kuvitella. Ja ehkä tuolta voisi nostaa yhden tämmöisen hänen suomentamistaan näytelmän kuin Työväen elämästä, joka on tämmöinen ranskalainen näytelmä, joka kertoo siitä, miten alkoholin vaaroista, eli se on tavallaan Turmiolan Tommin tarina niin kuin näytelmänä, ja se on oikeastaan semmoinen, jota Oskari Vilho ja suomenkielisen teatterin turneilla paljon esitettiin. Se on niin kuin ensimmäinen semmoinen laajasti esitetty valistava melodraama oikeastaan näistä vaikutuksista, ja se on sattumalta on myöskin Hannikaisen kääntämä. No, sitten seuran perustamisasiat kootusti. Nyt ehkä näistä mä nostin ensimmäiseksi tänne nämä sihteerit 45, 46, 56, 75, Ignatius ja Korander, jotka on näin pitkät kaudet seuran sihteerinä. Ja nyt näin puheenjohtajan ominaisuudessa voidaan sanoa, että on tärkeää, että seuralla on hyvä sihteeri. Ja ikään kuin antakaamme heille kaikki kunnia. Ja niin kuin sanottu, dosentti Koskivirta on itse tutkimassa juuri Ignatiusta, ehkä kuulemme hänestä. Meillä on tarkoitus pitää syksyllä Viipurin meidän tutkimuspäivä nyt koskien tätä seuran juuri näitä samoja asioita vähän yksityiskohtaisemmin. Samoin varapuheenjohtaja Stolberia luonnehditaan, että hän oli hyvä henkinen ja ilmeisesti taitava junailemaan asioita. Bergbom ensimmäisenä puheenjohtajana oli kiihkeen kielikannan esitti, ja sitä on nyt sitten pohdittu, että kuinka se oli tämmöistä länsisuomalaista tuontitavaraa, tämä Bergbomin kiihkeys. Siinäkin voisi ehkä vähän uumoilla, että tämän
probleeman asettajassa on vähän tätä Viipuri, siinä on tätä Viipurin myyttiä taas, että kun pohjalaiset on niin jyrkkiä, mutta eihän me täällä Viipurissa. Mä en ihan usko sitäkään kokonaan. Mutta sitten seuran takuumiehenä on hovioikeuden presidentti ja myöhempi senaattori Carl Gustav Mannerheim, eli Marsalkan isoisä, joka sitten toisaalta itse on hieman harmissa ja joutuu kiusallisiin asioihin sitten sen suhteen, että miten radikaaleja asioita seurassa on sitten jotakin asioita tehty. Mutta siitä joku muu saa puhua myöhemmin. Näistä muista puheenjohtajista ehkä Kvist on tässä tämä lahjakas ja myöskin radikaali. Hänestä ehkä kuulemme jotain lisää. Johannes Alftaan ei ole ollut ainakaan puheenjohtajan virkana virassa, mutta Kvist ja Alftaan on sitten tämän vähän seuraavan polven tämmöiset aktiivit ja suhteellisen radikaalit henkilöt 50- ja 60-luvun taitteissa. Mutta niin kuin näette tästä seuran tarkoituspykälästä, siellä on kaikki nämä yleiset asiat, mutta siellä on myöskin vanhanaikaisten kalujen kokoaminen. Eli tavallaan tässä seuran ensimmäisessä asiassa on tämä museotoimiasia, joka sitten aikanaan näkyy siellä Viipurin museotoimen osalla. Ja sitten koululaitos on tämä asia, tästä Adam Wilken, joka on siis Hakmanin kirjanpitäjä, alun pitäen nimeltään Kiiski tuolta Lappeen seudulta kotoisin, niin Adam Wilken rikastuu Hakmanin sahojen hoitajana ja osaa säästää rahaa ja on sitten Ignatiuksen kehotuksesta ilmeisesti sitten tekee lahjoituksen juuri lastenkoulun perustamiseksi. Tämä osoittaa vain sitä, että miten tämä koulukysymys nousee tässä tärkeimmäksi. Se voidaan sitten perustaa vasta vähän myöhemmin, kun rahaa on kartutettu sitä kassaa, mutta sillä on sitten vaikutuksensa, kun J.H. Erkko toimii sen opettajana ainakin noin reilut 5-16 vuotta, kun tuossa on oman tuotantonsa, niin kuin runotuotantonsa keskellä ja kirjoittaa. No isoimmat näytelmänsä kirjoittaa sitten Viipurin kauden jälkeen, mutta kuitenkin on vaikuttaa moneen eri asiaan Viipurin elämässä. Seuraalla on myöhemmin tämmöinen kansanopistohanke. Pitäjän kirjastot, neuvonta ja palvelu, se on kokonaan uusi oma alueensa. Mä en ollut siinä spesialisti, enkä siitä puhu enempää, mutta se liittyy tähän samaan asiaan. Se oli yllättävä tieto, tuli vastaan varmaankin juuri tässä läänin historiassa, jota eilisiltana vielä luin, että kuitenkin Viipurin läänissä on sitten ollut ehkä enimmin näitä kirjastoja ja lainakirjastoja pitäjissä, että se on ollut kuitenkin sitten se toiminta täällä ollut hyvin, hyvin aktiivista. Kirjankustannuksesta on puhuttu sen oppikirjoja, ja tuosta Leijasta oli maininta, ja sanomalehti Otava on mainittu, joka sitten myöskin taloudellisista syistä lopetettiin. Samoin kirjankustantaminenkin sitten, kun tehdään Vegan matka, on siis Nordenskjöldin kirjan suomennos, joka oli tietysti megaluokan hanke, niin sitä ei ehkä onnistuttu sitten myymään tarpeeksi hyvin. Sen jälkeen sitten seuran talous oli aikamoissa vaikeuksissa, ja on yleensäkin sanottu, että seuran toiminnassa on sitten ollut tämmöisiä erilaisia aaltoviivoja. Ja muistomerkeissä sitten Agricolan vatsas on hyvin vanha hanke ja moneen kertaan esitetty asia, samoin sitten museon perustaminen, joka toteutuu vasta 90-luvun aikana sitten etenee. Noin. Suomenkielinen yhdistystoiminta jatkuu ja siellä on tämmöiset vanhat kirjastoyhdistykset ja lukuseurat, ja Juho Pynninen on toinen tämmöinen kansankirjastojen tärkeä aikaansaaja. Mutta sitten meillä on tämä ihan sama asia kuin Helsingissä, tämmöinen niin sanottu suomalainen seura, joka on tuossa keskellä mainittu, se on sama asia kuin missä Bergbom täällä Helsingissä toimi. Että ikään kuin nämä säätyläiset, jotka vaihtaa kieltä, niin heillä on sitten, he tarvitsevat näitä iltahuveja ja kulttuurin harrastusta tällä suomen kielellä harrastaakseen. Ja sitä varten sitten heillä on iltaseuroja ja tehdään näytelmiä ja laulukuoroasioita. Jossakin joku tutkija hämmästeli, että kuinka VSKS alkoi teki niin pientä asiaa kuin näytelmien painattamista, mutta se on itse asiassa tuossa tilanteessa, jossa säätyläistön seuranäytelmäharrastukset ja sitten muiden säätyjen harrastukset tulee, niin se tarve oli valtava. Tarvittiin valtava määrä suomenkielisiä näytelmiä. Et se on aivan semmoinen niin kuin rahallinen tarve, mutta myöskin tässä sivistyshankkeessa ihan relevantti asia.
Mutta sitten tavallaan, kun se kielitaito sitten yleistyy ja seuraavat sukupolvet jo osaa sitä kieltä, eivät ole enää kielenvaihtajia, niin sitten nämä tällaiset se yleisseurat niin kuin tavallaan hiipuu. Ja sama koski tätä, näitä Helsingin seuroja, tuossa on sama ilmeisesti, noin vuosisadan loppuun mennessä tämä hiipuu. Mutta tässä sitten seuran piirissä tapaavat toisensa kaksi vaikuttajahenkilöä, Daniel Voldemar Åkerman ja Emma Perander ja sisar Eva Perander, josta sitten Emmasta tulee rouva Åkerman, joista tulee nyt Viipurin fennomaanien aivan keskeiset henkilöt. He on kaikkien yhdistyksien vetovastuussa, ja D.V. Åkerman sitten myöskin tämän meidän seuran puheenjohtajana vissiin 25 vuotta tai vastaavaa. Ja heidän elämästään tai siitä toiminnastaan yksi tämmöinen aikalaismuistelma, joka on itse asiassa heidän tyttärensä Elli Hellströmin. Se on tämmöisessä Muistikuvia 2 Eino E. Suolahden toimittamassa kulttuurimuistelma kirjasarjassa heti sotien jälkeen ilmestynyt. Tämä on ihan tyypillinen tämmöinen mukanaolijoiden muistelma, jossa on sitten se näkökulma. Ja siellä on kanssa sitäkin on kiinnostavaa lukea. Ja nyt ilmeisesti hänkin pohjaa aika lailla sitten isänsä tämmöisiin kirjoitettuihin muistelmiin ja muistelmatekstiin, jota meillä on ollut myöskin vähän ajatuksessa, että senkin julkaiseminen voisi olla ajankohtaista. Tai ainakin verkossa julkaiseminen. Minä en käsittele nyt koulukysymystä enempää, koska se on ihan oma lukunsa. Viipurin klassinen lyseo sitten 79 purkaa tämän tilanteen, koska samahan se oli täällä Helsingissäkin, että nämä fennomaanille kaikista tärkeintä oli, että ne omat lapset piti saada oppikouluun, jotta he saattoivat jatkaa akateemisella uralla. Ja tämä koulukysymys on sen takia fennomaaneille niin tärkeä, koska se on samalla säätykysymys heille itselleen. Toki niin, että sitten kansan lapset myöskin pääsevät suomenkielisiin oppikouluihin ja aukeaa tämä sosiaalisen nousun asia. Mutta tästä sosiaalisesta nousun mahdollisuudesta voisi sanoa vielä, jos heittää sinne Hannikaisen ja von Kuteniin, siellä ajatellaan, että mihin sitä ylipäätänsä tarvitaan. Että ikään kuin von Kuteniin ja näiden vanhojen virkamiesten näkökulmaa, että eihän se ole millään lailla tarpeellinen asia. Mutta siinä on tietysti juuri eri näkökulmat. Ja sitten nämä muut seurat Viipurissa noudattaa ihan normaalia kaavaa. Raittiusseurat ja naisyhdistys ja työväenyhdistys, Suomalainen klubi, joka sitten jää vanha suomalaisten käsiin, ja itse asiassa teollisuuden ja liikkeenharjoittajien seura PAMAUS on sitten nuorsuomalaisten asia, koska 80-luvun lopultahan kaikki alkaa jo sitten todeta, että on eri seurasia, vanhat ja vanhasuomalaiset ja nuorsuomalaiset. Kyllä se ero sitten rupeaa olemaan aika selvä. Ja nämä suuret manifestaatiot on sitten vielä tämmöisiä fenomaanien yhteisiä hankkeita, mutta sittenhän se jo poliittinen elämä erkanee, enkä siihen nyt mene tänään enempää. Sen sijaan näytän teille tässä välipalana kuvan, jonka löysin seinältäni. Mulla on ollut perintönä tämmöinen yksi viipurigrafiikka, jossa on Tilkmanin painama. Nyt en muista niitä taiteilijan nimeä, enkä hoksannut poimia, joka on vaan sikäli, en ole nähnyt sitä viipurikuvissa aikaisemmin, tullut mulla vastaan. Siinä näkyy tuo rautatie kuitenkin jo tehtynä, että tässä on 70 jälkeen, ja siinä on vielä kuitenkin aika huteralla pohjalla tämä rautatiepengerrykset, jos me ajatellaan, että miten se siitä veden päälle on rakennettu. Toisaalta täällä näkyy jo sitten, että ne vallit on jo vedetty alas. Siellä ikään kuin selvästi on näitä vallien alasia tasoituksia, joista sitten on täyttömaata tähän Pantsarlahden, Salakkalahden puolelle silloin saatu. Että tässä on kiinnostava oma nyanssissa tässäkin kuvassa samalta Papulan suunnalta otettu. Mutta linnassa on edelleen torni tulipalon jäljiltä näin. Kirjallisuuden nimiä, tässä on nyt jännä asia katsoa, että mitä tämä kirjallisuuden puolella tarkoittaa. Et meillä on maininta, meillä on olemassa nämä ruotsin ajan oppineet, Viipurin romantiikkaa, varhaiset suomenkielistöstä on puhuttu. Tietysti tämä Viipurin romantiikka on se, josta on sanottu, että se pitäisi nimittää Viipurin valistukseksi, mutta August Thiemen runoelma Finland, saksankielinen runoelma, on ilmestynyt hiljattain nelikielisenä versiona, jossa on Teivas Oksalan loistava heksamentri suomennos. Tämä Thieme, tämän on tehnyt semmoinen Aue-säätiö, Robert Schweitzer on ollut siinä toimittajana. Ja tämä on semmoinen runoelma, joka on siis, hetkinen, onko se nyt vuonna 13 kirjoitettu, hyvin varhainen, jossa on tämmöinen Suomen luonto, suhteessa sitten antiikin ihanteisiin ja niin päin pois. Erittäin hieno runoelma, ja Teivas Oksala, joka on loistava Runeberg-kääntäjä myöskin, niin hän on tehnyt loistavaa työtä tuossa suomen kielissä ja suuri nostanut tämän heksametrirunoelman aivan arvoonsa.
Ja Huldenit on kääntänyt ruotsinkieliseksi sen että sitä en osaa tietysti arvioida sillä lailla. Sitten meillä on nämä niin sanotut kansankirjailijat tai rahvaarunoniekat. Heistähän on tehty erilaisia antologioita ja Viipuriin liittyy sitten tällaiset henkilöt kuin Pietari Mansikka, Antti Räty ja Olli Vuorinen, joiden runoja on julkaistu ja jotka ovat sanomalehdissä kirjoittaneita. Näistä on siis Mansikka on talollisen poika Kelkkalan kylästä ja sitten hän on myöskin opiskellut opettajaksi myöhemmin, anteeksi, ei kun hän on siltavoutina Käkisalmessa ja näin päin pois, ja tullut Viipuriin sitten palovartijaksi, mutta kirjoittanut sitten värssyjä ja sepitteitä, ja niitä on sitten julkaistu lehdissä, näissä eri lehdissä. Antti Räty on myöskin sitten opettajaksi itsensä kouluttautunut, ja hän on myöskin auttanut tehnyt suomennostyötä, ja Olli Vuorisella on myöskin runoja. Hän on talollisen poika Uukuniemeltä, ja hän on myöskin sitten Jyväskylän seminaarin kautta tullut opettajaksi ja kirjoittanut Otava-lehteen runoja. Nämä nyt on tällaisia varhaisia nimiä, jotka liittyy Viipuriin. Antti Rädyn runokirjan taisi meidän seuramme aikanaan julkaista. Antti Räty on myös suomentanut aika paljon varhaisia teoksia. Ja on sanottu, että hän oli kääntämässä vielä Alexandre Dumasin kertomusta Wilhelm Tellistä ja Sveitsin maan vapauttamisesta, mikä tietysti oli erittäin riskaabeli aihe vuoden 1948-1949 tunnelmissa. Että se on, joku on sanonut, että olisiko se yksi mahdollinen syy sille, että tämä vuoden 50 sensuuriasetus myöskin tulee. Se sensuuriasetus, jossa sanotaan, että suomen kielellä saa julkaista vain uskonnollisesti kasvattavaa ja taloutta edistävää kirjallisuutta. Tai se oli sen salainen lisäpöytäkirja oikeastaan, sitä ihan tarkkaan koskaan noin julkisesti sanottu. Mutta sitten meillä on nämä akateemiset 60-lukulaiset, niitä on usein aika monta, joilla on vahva Viipurikytkös. Poleen, hän on toki Pieksämältä, mutta toimii Viipurissa opettajana ja sanomalehden toimittajana, siinä on parikin sanomalehteä siinä aikana, ja hän on hyvä organisoija, hän on VSKS:n puheenjohtaja jonkin aikaa ja sitten julkaisuttaa omia tekstejään VSKS:llä, joka ei ole tietysti niin kunniallista puheenjohtajan toimen kannalta, mutta Poleen ja hän oli ensimmäinen, joka väitteli suomen kielellä. Carlos Löör on Viipurista kotoisin ja hän on ensimmäinen kääntäjä, joka meillä käänsi Macbethin ja myöhemmin hän on kääntänyt Bergbomille sitten Nukkekodin ja kaikenlaista muuta. Hänestä tulee virallisen lehden toimittaja, mutta hänelläkin on Viipurikytkös. Julius Kruunista lähtenyttä dynastiaa tietysti kuuluu Viipuriin ilman muuta. Hän on Kiiskilän kartanossa asunto ja Julius Kruun kirjoittaa omissa tämmöisissä muistelmateksteissään siitä, miten tärkeää tämä kouluvaihe ja nämä tietyt toverit ja ystävät, ja hän antaa tunnustusta tietyille opettajille juuri tästä suomenmielisyyden herättämisestä. Julius Kruunin suomalaisen kirjallisuuden historia on tietynlainen ensimmäinen. Se on vähän laajempi ja ehkä ansiokkaampi kuin Polenin samasta aiheesta kirjoittama. Aleksanteri Rahkonen on myöskin, hän on puhuja, joka pitää luentoja suomen kielen käytöstä ja suomen kielen asiasta. Ja hän on myöskin Bergbomille hyvin tärkeä suomentaja. Hän suomentaa runomittain näytelmiä ja se tarkoittaa sitä, että hän asuu sitten Viipurin seudulla. Näiden kaikkien elämässä aina tuolla alkoholillakin on aina osuutta asiaan, että niiden virkaurat ei näillä muodostu niin kauhean näyttäviksi. Ja no, Erkkohan oli raitis ilmeisesti aika lailla, ja niin kuin Erkosta puhuttiin tuossa jo aikaisemmin, hänellä on niin kuin tämä Viipurin työvaihe. No sitten meillä on tämä kysymys, että voidaanko me nyt ylipäänsä puhua ruotsinkielisistä Viipurissa. No seuran nykyinen linja on, että kyllä voidaan. Ja tässä mainittakoon sen takia Gabriel Lagus, johon hän viittasi jo professori Karonen silloin ihan johdantoluennossa, koska Lagus on se, joka on kerännyt näitä varhaisimpia lähdeaineistoja ja jonka pohja, johon sitten pohjautui nämä Viipurin historiakirjat. Hänellä on näytelmiä Terce Rola, Club Hövningen, En julafton i Tobolsk, Drottning Filippa, joista nyt ehkä Club Hövningen on kiinnostava, koska se käsittelee Jaakko Ilkkaa. Se on nuija päällikkö, eräässä kirjassa se on käännetty nimellä klubi-isäntä.
tämä olkoon kannanotto ruotsin kielen opetuksen puolesta. Ja tämä oli kunnianarvoisa professori, joka tämän oli kirjoittanut, en aio sanoa nimeä tässä yhteydessä. Joka tapauksessa se käsitteli Jaakko Ilkkaa kyseenalaisessa muodossa, ja Bergbomkin kirjoittaa tuohtuneena, että ei Jaakko Ilkkaa ei todellakaan saa käsitellä näin. Ei ole vaan mahdollista. Jouluaatto Tobolskissa voisi viitata johonkin ison vihan vankeihin tai johonkin tällaiseen, voisin kuvitella, en ole ihan nyt varma, en ole kaikkea näitä lukenut. Mutta sitten meillä syntyy genre, Viipuri genre, ja se on muistelmat. Ja koska itse asiassa tämä muistelma genre, jota me sitten on monet myöhemmät sukupolvet harjoittaneet, niin se syntyy jo tässä 1800-luvun ruotsinkielisen Viipurin säätyläisten piirissä. Ja se syntyy itse asiassa, nythän me tiedämme, että jokainen muistelija muistelee sitä mennyttä lapsuutta, jota ei enää ole. Ja meillä on ikään kuin nämä yksikerraiset nostalgikot. Sitten on se toinen polvi, jolla on sitten myös se kaupunki mennyt. Niin ikään kuin he ovat sitten ne, joilla on kaksikin nostalgiapaikkaa. Sekä lapsuus että se kaupunki on mennyt. Mutta näillä nyt sen sijaan se kaupunki on vielä aika lailla vielä näiden heidän kirjoittaessaan, niin se on jäljellä. Näistä siis Arenbergillä on hauska kirja Människor som jag har känt, jossa hän käsittelee ihmisistä tämmöisiä pienoiskuvia. Ne ei ole kaikki viipurilaisia suinkaan. Ja hänestä on sitten puhuttu, että onko hän, miten luotettava hän nyt on ja kaikkea tämmöistä. Söderjelmin sisarukset on sitten... Oliko heidän isänsä oli vissiin opettajia myöskin, oliko rehtori heidän isänsä, nyt jos muistan oikein. Ja Werneristähän tulee kirjallisuuden professori Alma Söderjelm, on meidän ensimmäisiä varhaisia, tärkeitä naishistorian professoreita. Toimiiko hän Åbossa ja Uppsalassa vai missään toimiikaan, Ranskan historian spesialisti. Hänellä on hienot muistelmat ja samoin Werner Söderjelmillä, ja hänestä on tietysti elämäkertaakin tehty. Ja sitten Victor Huvingin, ne on ainakin suomennettu. Victor Huving, kirjakauppias perheen, siellä on pari sukupolvea Huvingeja, ja Huvingin talohan on se, joka melkein palasina sieltä kohta taitaa tulla alas ja Viipurissa tällä hetkellä. Ja Huvingin muistelmat on suomennettu ainakin yhteisniteeksi. Siellä tulee koko tämä seurapiirielämä ja myöskin näitä liikeasioita tulee. Nämä on tärkeitä lähteitä sitten olleet. Mutta sitten oikeastaan voisi sanoa vielä tähän kirjallisuuden lajiin, sitten meillä on siellä on muutama henkilö, jotka on sitten, mulla lukee realismin ja uusromantiikan aika, nämä ei tarvitse kirjoittaa muistiin, koska nämä tulee kaikki sitten sinne verkoihin ja kalvoille. Mä koitan aikaa tässä vahdata samalla. Nimittäin Järnefelt Arvid, hän on ilmeisesti nuoruudessa asunut siellä jonkin verran, mutta hän kirjoittaa kiinnostavan Viipuriin liittyvän näytelmän Samuel Kröll. Tämän kirjoittamisasu on minusta aina ollut vähän hämärä, että onko se Kröll vai Kröll, ilmeisesti se näin nyt on. Ja siinä hän käsittelee 1600-luvun maaherraa ja tämän eettisiä valintoja, jotka on tietysti osa Arvid Järnefeltin tätä tolstoilaista ja koko näitä sortokauden tai venäläistämiskauden asioita. Ja siinä tietysti varmaan poiketaan historiallisesta totuudesta, mutta siinä on semmoinen niin kuin tämmöinen hän kirjoittaa tämmöisen suoraselkäisen sankarin. No sitten meillä on kaksi tämmöistä työväenliikettä lähellä olevaa miestä, A.B. Mäkelä ja Matti Kurikka, jotka on myöskin sanomalehtimiehiä, niin kuin näkyy noista vuosiluvuista. Mäkelällä on tämmöinen näytelmä Ruukin jaloissa, joka käsittelee jotakin lakkotilannetta yhdestä itäsuomalaisessa tehtaassa. Ja sitten Matti Kurikka, jonka näytelmä Viimeinen ponnistus tuolla on aika tärkeä sen takia, että se käsittelee ja arka sen takia, että se käsittelee siis Inkerin maaorjuuden päättymistä 1862. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä on tämmöinen jännittävä asia, että siinä ikään kuin vielä, että tuleeko ukasi perille vai eikö se tule, ja siinä on ikään kuin semmoinen viimeisen jännityksen kohta, ja sitten se päättyy sitten semmoiseen niin kuin auvoiseen loppuun siitä, että nyt se on saavutettu se vapaus. Siinä on ikään kuin tämmöinen vapausnäytelmä. Ja siinä kohdassa tapahtuu kerran sitten 80-luvulla myöhemmin niin, että sitä ensinnäkään ei saada viedä Pietarin turneelle. Suomalainen teatteri ei saa sitä tietenkään esittää Pietarin puolella, ja sitä ei Venäjän puolella voida esittää, jolloin sitten kuitenkin tulee näin, että inkeriläiset matkustavat Viipuriin katsomaan sitä. Et kun sitä näytellään Viipurissa, niin sitten tullaan, inkeriläiset matkustaa Viipuriin katsomaan sitä sankoin joukoin, ja se on tämmöinen, silloin se kuuluu tämmöisiin näihin poliittisesti, jossa on niin kuin aktiivinen tilanne ja yleisö niin kuin,
tilanteet, jotka ovat poliittisesti vaarallisia teatterissa, sanotaan näin, jossa yleisön innostus on sen tyyppinen. Mä kokosin tähän listaan nyt tietysti sitten myöskin näitä Kruunin kirjailijasisaruksia, sitten Julius Kruunin lapsia. Tästä puuttuu tietysti nämä professorit Ilmari ja Karl Kruun, mutta Helmi Kruunhan on merkittävä elämäkertojen kirjoittaja ja Aino Kallas nyt sitten lainausmerkeissä oikea kirjailija, siis ikään kuin isolla korokkeella oleva kirjailija. Aune Kruun on tehnyt vähemmän tunnettuja teoksia suomentaja enimmäkseen, mutta ikään kuin tämä viipuri kummittelee näissä kaikissa ja enää muistelmissaan sitten myöskin. No sitten katsotaan, mitä meidän... Sitten oli taas kuvakevennys, joka on tietysti tämä Viipurin teatterin pienoismalli ja tämä Viipurin teatterirakennuksen syntyminen 1830-luvun alussa on tietysti käännekohta Viipurin teatterielämässä. Mä nyt ehkä osa on minua kuullut tästä aiheesta aikaisemminkin, mutta tietysti toi keskeinen asia on se, että tulee yksi vuonna 1934 valmistuessaan teatteritalo on Suomen paras teatteritalo sillä hetkellä, koska Turussa oli palannut omat talonsa ja siellä oli tilapäistä teatteria. Helsingissä Engelin Esplanadi-teatteri oli justiin 5 vuotta aikaisemmin valmistunut, mutta se oli puukanakoppi, kuten myöhemmin sanotaan, mutta ikään kuin puinen, jossa ei ollut lämmitystä, joka teki sen, että teatterin sesonki ei voinut jatkua kovin pitkälle talveen. Ja jos sinne mentiin, niin sitten piti olla vällyt mukana, niistä on näistä muistelmista. Mutta Viipurissa oli kivitalo ja siellä oli parhaat systeemit, joka teki sen mahdolliseksi, että seurueet hyvin mielellään siellä viihtyivät. Ja sitten kun me katsotaan sitten tätä sarjaa, jota ei myöskään tarkoitus opetella, näistä ei tule kuulustelua, niin siellä on tämä Schultzin seurue, esiintyy näin monina vuosina esittämässä oopperaa. Mutta hän ei esiinnykään vielä, hänkin esiintyy vielä Tervaniemellä ilmeisesti siellä väliaikaisessa teatterissa tai siellä uuteatterissa Kivitalossakin hän pääsee esiintymään vasta sitten 35 alkaen. Mutta sen sijaan, niin kuin nähdään sitten, jos me katsotaan, mitä siellä on oopperatarjontaa, siellä on Hornik, niin nämäkin hoviteatteri taitaa olla oopperaa enimmäkseen. Nythän meillä on se tieto tietenkin muistettava, että ortodoksisen paaston aikana, kaikki tulee Pietarista Viipuriin esiintymään, jossa paastoa kieltoa ei ole, ja se tekee sen, että on säännöllisesti hyvä sesonki, joka helmi-maaliskuun Viipurissa. Ja Hornicke, Reitmeier ja Köhler on näitä, ja Schultzin jälkeen näitä oopperaseurueita, jotka käy täällä useammin kerran, ja nyt minulla on sinisellä tällä kalvolla, olen siniselle laittanut vaan nämä näytelmät, jotka on sitten niin kuin puheteatteria ja ruotsinkielisiä, onhan niilläkin musiikkibiisejä jotakin, mutta ennen kaikkea nämä ruotsinkieli näkyy nyt näin harvakseltaan, ja tämähän liittyy koko tähän, tämähän vain vahvistaa sen, mitä muutenkin puhutaan, että Viipurin seuraelämän kieli vasta 40-luvulta alkaen alkaa muuttua sitten ruotsinkieleksi vähäksi aikaa sitten väistyäkseen tavallaan. Ja tuossa on toi Hamletin esitys. Pierre Deland, joka muuten on merkittävä Suomen kävijä, niin käy vain yhden kerran Viipurissa, joka sitten voi tietysti kertoa jostakin. Sitten meillä 50-luvulla tilanne vähän paranee, silloin ruotsinkieli nyt sitten niin kuin nähdään tässä nyt on sitten oopperaseurueita, vaan Niilitsen oopperaseurueet tuolla 50-luvulla, 60-luvulla, mutta se mikä tässä on tämä erityispiirre on, että nämä kaikki 3 teatteritaloa Suomessa tässä vaiheessa, nyt sitten Turussa on jo taas Kiviteatteri ja Helsingissä Esplanadi-teatterissa on tehty laajennukset ja siellä on kakluunit ja siellä on vähällään parempi esittää, mutta ei ole vielä Kiviteatteria, niin silloin nämä kaikki vuokrataan sitten aina yhdelle seurueelle, niin että saa paremman incomestin, siis mitä se on suomeksi, tulo. Saa paremman tulon tästä teatterisesongista, kun on kaikki nämä 3, ja se tekee sen, että Viipuri... Mutta Sandström käy siis Viipurissa vuosittain, on siellä 4-6 viikkoa, mutta sitten Andersson, jolla olisi sama mahdollisuus, käy siellä vain yhden kerran. Mutta hän on pidetty vähän huonompana teatterijohtajana sitten siinä muuten. Että tässä on nyt ruotsinkieliset seurueet 50-luvulla, 60-luvulla. Ja sitten tulee nämä 70 on tämä ensimmäinen suomalaisen seuran esitys Viipurissa, jossa on oikeastaan pianosäästeisesti pätkiä siitä trubaduurista, mikä täällä oli ehditty tehdä vuonna 70 Bergbomin ohjaamana. Ja pätkiä Faustista, pikkuinen operettiin Jeannetten häät sekä sitten puhenäytelmät Lea
ja Bergbom-kiven Lea ja Bergbomin oma Paola Moroni. Pienimuotoinen spektakkeli, sanotaan näin. Ja se on nyt semmoinen ensimmäinen kerta, sit, jolloin suomalainen ammattiteatteri tai ammattilaiset vierailee Viipurissa. Mutta kun seuraa näiden ihmisten elämää, näiden aloittavien ammattilaisten tässä Suomessa, niin Viipuri on usein etappi rautatien matkalla, koska sitten siitä on hyvä jatkaa Pietariin ja Pietarista sitten Königsbergin kautta Eurooppaan. Et se on myöskin, että ikään kuin taiteilijat, jotka tulevat ja menevät, niin se reitti Helsingistä Eurooppaan, niin hyvin usein kulkee juuri Viipuri, Pietari ja sitten Berliini sen jälkeen, että ihan tietenkin luonnollisista syistä. No sitten suomalaisen teatterin puheenosasto aloittaa Porissa, mutta se on Viipurissa jo heti sitten joulukuussa. Ja kun siellä on ne hyvät näyttämötilat, niin siellä harjoitellaan lisää ohjelmistoa. Ja puheenosastoahan johtaa Oskari Vilho, Oskari Grönekvist, jonka kuva on tuossa seuraavalla slaidilla kohta. Aivan spesifi Viipuri-asia on tämmöinen E.V. Jansson, joka on siis Kustavista ja lounaissuomalainen syntyjään, mutta hän on jostakin syystä kanssa yhden vuoden Viipurissa juuri siinä aikana, kun ne toimii siellä, ja jossakin kapakassa saa sitten ilmeisesti Oskari Vilhon kanssa idean, että pitäisi kirjoittaa Viipuria koskeva näytelmä. Hänhän on mies, joka halusi tulla suomenkieliseksi historiallisten draamojen kirjoittajaksi, ja hän kirjoittaa näytelmän Bartoldus Simonis, joka tietysti Viipurin historian harrastajat tunnistavat, että sehän tarkoittaa tietysti Perttu Simon poikaa, joka on 1600-luvun Viipurin koululaisten tämmöinen johtohahmo, vaikka se liittyy 1600-luvun niin sanottujen ruptuurisotien asiaan. Älkää kysykö minulta tarkemmin ruptuurisodista, mutta sillä ei ole paljonkaan tekemistä sitten itse itse niiden sotatapahtumien kanssa. Se on ihan kolmiodraama, vakoiludraama, jossa neito vahingossa tulee kavaltaneeksi kaupungin portin avaimen venäläiselle, kun se esiintyy lipevästi kreivinä ja niin päin pois. Se on ihan tämmöinen, sanotaan venäläisvastainen tässä suhteessa, jossa konna on lipevä venäläinen aatelismies, joka viettelee suomalaisen neidon. Tästä voi sitten taas päätellä, että mitä siinä on ajateltu. Mutta se on itse asiassa varhainen, yllättävän varhainen. Se ei kauhean montaa vuotta mene, se on 2-3 vuotta ohjelmistossa, mutta tässä, niin kuin mä on aina hauska kertoa, että tässä kohdassa kaupungin arkkitehti Uudinvall sitten laatii Viipurin teatteriin fondin, jossa on Viipurin linnaa koskeva maisema ja Viipuria koskeva maisema. Ja sitä ehkä ei ole säilynyt missään, koska teatteritalo on palannut, mutta se meillä on vain tiedossa se, että ikään kuin paikallisvärin takia Viipurissa sitä näytelmää se tarvittiin oikea, siis fondi, jossa on se paikallisuus. Kyllähän samanlaisia oli tehty toki aikaisemmin jo. Helsingissä on ollut Helsinki-aiheisia fondeja ja muuta semmoisia, jossa on niin kuin fiksattu se maisema, kun muuten käytettiin tämmöisiä yleisiä tyyppikulisseja. Mutta sitten se, että mitä siinä on käytetty Helsingissä, niin en ole ihan varma, että onko sitä fondia kuljetettu vai onko se Viipurin teatteritalon omaisuutta. Silloinhan usein oli juuri talon omaisuutta. Ja Viipuri tietysti toimii myöskin suomalaisella teatterilla sitten niin kuin Pietarin etuporttina tai etappina, että täältä Viipurista käsin käydään järjestämässä Pietarin vierailuja ja niin päin pois. No sitten vielä, suomalainen lauluosasto perustetaan Viipurissa, mutta se on jännää, että Lucia di Lammermoor, eli ensimmäinen opera, seurueen esitys on Viipurissa, mutta jännittävää on sitten havaita, että se ei sen jälkeen oikeastaan olekaan, että sitten 70-luvulla opera ei tulekaan enää uudestaan. Ja tämä yhtäkkiä oli mulle uusi havainto nyt viime viikolla, että kas, että se operahan ei palaakaan tänne, ja sitä täytyisikin tutkia vähän lisää, miettiä niitä syitä. No niin, sitten meillä on nämä tutut teatteria koskevat kuvat, jossa on tietysti viimeisenä teatteritalo tässä Uno Ylbergin viimeistelemässä, taikka siinä on rakennettu lisää noita pukuhuonetiloja tuonne ylös tuolla näkyvissä. Ja tässä on sitten varhaisempi versio, tämä varmaan voisi olla sitten 81 remontin jäljiltä, samoin tämäkin taitaa olla 81 remontin jäljiltä oleva versio tästä salista, niin kuin tiedämme, ja seurahuone ja raatihuone sali. Tämähän on vielä olemassa, minulla on siitäkin vielä yksi kuva. Ja tässä sitten näitä päähenkilöitä, niin kuin sanottu, Carlo Bergbom nuorena ja Emmy Strömer Akte, eli Aino Akteen äiti, joka on Lucia di Lammermoorin puvussa tuossa, ja tietysti Oskari Vilho sitten Saiturin, Arpagonin, Severin Falkmanin maalaus. Tästä mä aina sanon, kun teatterikorkeassa nuorisoa valista, niin sanon, että kun menette kansallisteatteriin, niin tämän kuvan edessä pitää tehdä kunniaa.
mutta se kuuluu näihin mytologisiin asioihin. Kun siellä on sitten 70-luvulla nimittäin on toinen operaseurue siellä, Fichtelbergerin operaseurue ja sitten venäläisiä seurueita, ja suomalaisen teatterin puheosasto palaa Viipuriin oikeastaan vasta 76 huhtikuussa, jolloin se esittää jo Nummisuutarit. Ja siitä on olemassa sitten taas aineistoa, jossa puhutaan siitä, miten Nummisuutarit, se on siis, sehän oli saanut ensi-iltansa edellisenä syksynä ja Oulussa. Ja kun se on Viipurissa, niin sitten niistä arvostelusta kyllä voidaan hyvin lukea se, että viipurilainen yleisö ymmärsi kiven kieltä, koska se suomenkielinen väkimäärä oli sen verran paljon parempi kuin Helsingissä. Helsingissähän nämä suomalaisen teatterin yleisöhän hädin tuskin sitä pysty seuraamaan näytelmiä, koska heidän oma suomenkielen taitonsa 70-luvulla vielä oli niin vähäistä. Kaikki kunnia heidän pyrkimykselleen tietysti. Mutta se tarkoitti sitä, että Nummisuutarit toimi hyvin, hyvin Viipurissa juuri tämän yleisöpohjan ja tämän dynamiikan kannalta. Mutta niin kuin sanottu, suomalaista operaa ei täällä näytä sitten tulleen uudestaan. Näyttelijällä on oma turnee vuonna 79 ja sitten vuonna 81 on sitten tulee näitä jo näitä realistisia näytelmiä. Sitten alkaa Ida Alberin voittokulku ja Nukkekoti ja jotain muuta semmoista, mutta kyllä viipurilaiset on sitten ymmärtää hyvän päälle. Siellä on myöskin ollut esitetty aina aika tiukkaa kritiikkiä sen teatterin tasosta ja muusta semmoista. Tässä sanotaan, että teidän ei kannata tulla, jos ei koko seurue tule, eli että Alberi pitää olla mukana. Ja se on sitten semmoinen kanssa, että tämä ei voi nyt mitään, koska Alberi oli salaperäisellä sairauslomalla Oslossa ja se oli, ne oli tosi hankaluuksissa. Bergbomin elämä on kaikki, sitä voidaan sanoa näin, että siinä on aika monta asiaa, jotka on näitä kronglaamista Ida Alberin kanssa. Mutta ruotsinkielisestä yleisöstä semmoinen Emily Bergbomin kirjemaininta, että Viipurissa on hyvä näytellä, että sinne voi myöskin ruotsinkieliset tulla teatterina, että man inte blir smittad för att komma till finska teatern, että ikään kuin ei saa poltinmerkkiä tai tahraa, jos tulee katsomaan suomalaisia esityksiä, ja se on ja se on niin kuin sitä ilmapiiriä kuvaa. No totta kai on niin, että niitä ruotsinkielisiä ei enää sitten niin paljon siellä käykään, että itse asiassa ruotsinkielisten seurueiden väheneminen sitten, tai se tapahtuu. Alberin osalta on myöskin sen suosio Viipurissa suurta, kuten sanottu, mutta sitten on se kiinnostava asia, että hän toisessa avioliitossaan, avioituessaan Alexander Yksgyl Gyllenbandin kanssa, niin tämä Augustenhof ilmeisesti sijaitsee tässä Pikiruukin ja Monrepoon välissä, ihan nykyisen kaupungin alueella. Mä en ole sitä pystynyt, ei ole ollut riittävää syytä sitä vielä ihan tarkkaan penkoa, mutta mulla tuli vastaan yksi valokuva, jossa on otettu niin kuin veden tuolta meren puolelta sitä Augustenhofin rantaa, jossa on ikään kuin terveiset Ida Alberin appivanhemmilta tai jotain sellaista kirjoitettu. Ja niin kuin sanottu, hän käyttää, että Ida Alber ja Alexander Yksgyl Gyllenband viettää sitten aika paljon aikaa usein Viipurissa ja tekee siellä turne-esityksiä. Vaikka yhden kerran hän kyllä jätti näyttelijän täysin pulaan Viipurissa ja lähti aamujunalla, kun ei ollut palkanmaksupäivä piti olla, mutta hän lähtikin aamujunalla Helsinkiin eikä hoitanut asiaa. Mutta tämmöistä nyt tapahtuu turneilla. Nyt taas mun hiiri ei ihan tottele. Tässä on nyt oikeastaan, mä olen koonnut vaan kaikki muut seurueet mennä eteenpäin. Se vaan tarkoittaa, että niitä on kaikenlaisia 80- ja 90-luvulla näitä seurueita, monia. Olennaista on se, että suomalainen kansanteatteri on sitten se toinen, joka 90-luvulla esiintyy, jonka jälkeen suomalainen teatteri ei enää kauheasti tulekaan. Ja tämä on tämmöinen Aurore August Aspegrenin seurue, joka on irtaantunut oikeastaan suomalaisesta teatterista jo 87 ja joka sitten on etappin vuosia, tätä oikeastaan Viipurissa aika paljon, sillä on toki Tampereella ja Kuopiossa ja paljon esityksiä, mutta siitä tulee nyt käytännössä se teatteri, josta sitten muodostetaan Viipurin oma, eli tämä suomalainen maaseututeatteri, joka saa nimeltään sitten sen. Ja siinä tulee sitten Juho Lallukka jo mukaan kaikin tavoin. Mutta tämänkin pitäisi olla tämmöinen kiertävä teatteri Suomessa, mutta sitten muut kaupungit sanoo, että emme me haluta maksaa mitään, koska ne siellä Viipurissa vaan näyttelee, että mitäs me muuta siihen mitenkään osallistuttaisiin sen enemmän. Että se kuuluu tähän. Musiikkielämän osalta en nyt enempää puhu, niin kuin tässä on vain mun kalvot, johon olen koonnut näitä perustietoja. Faltin on ehkä se tärkeä henkilö tässä muistaa, että
Hän on suoraan Saksasta, Leipzigistä, erittäin pätevä monialainen muusikko tietysti, kapellimestari ja kuoronjohtaja ja kaikkia. Ja Faltinin ansioksi yleensä luetaan tämän orkesterielämän liikkeelle lähtö. Tosin sitten tuossa on tuo kunnes Faltin siirtyy Helsinkiin vuonna 1969. Ja hän on ollut siis tämän Beemin saksalaisen koulun musiikin opettaja ja kehitti kaupunkin orkesteri ja suuri sekakuoro ja näin päin pois. Eli tämä musiikkielämä lähtee hyvin vilkkaana. Ja kun me katsotaan muita musiikki-instituutioita, niin siellä syntyy sitten soittokuntaa, sotilassoittoa ja kirkollissoittoa, joiden perusteella sitten Viipuriin syntyy nämä instituutiot. Nyt voidaan ehkä tässä olisi tärkein verrata sitten Helsinkiin ja Turkuun ja katsoa, että vastaaviahan syntyy näissä kaikissa. Ja nyt pahoittelen, jos siellä on jotakin virheitä, mutta siellä on siis Emil Sivori on tämä kirkkomusiikkiopiston ihminen ja sitten siihen liitetään näitä muita oppilaitoksia, kuoroja. Mutta ehkä tuossa alareunassa on tämä merkittävin sitten musiikin ystävien yhdistyksen orkesteri, joka on sitten, kun katsotaan sen kapellimestareita, niin meillä on Järnefelt, Melartin, Madeto ja Kuula, ikään kuin ykkösketju sitten näissä tässä vaiheessa. Ja jos me ajattelen vielä, että tuolla on orkesterikoulukin noin varhain jo syntynyt, sikäli kun tämä nyt on, näin tarkkoja, nämä on poimittu sitä historiankirjan edellisestä versiosta, niin sen ehkä voisi sanoa, että Viipurissa tai ainakin tästä nuorison musiikkikasvatuksesta on huolehdittu. Että ikään kuin se niin kuin Viipurin spesiivi seikka näkyy ainakin, että tätä musiikkikasvatusta tarjotaan monilla tasoilla. Ja oliko tuossa mulla vielä erikseen, kun sitten otetaan vielä Sirpon musiikkiopisto, joka on mukana operanäytännöissä, lapsioperaa, kamarinorkesteria, lapsiorkesteria, kaikenlaista näitä touhua ja musisointia näyttäisi olevan aika lailla. Kielenvaihdossa nyt sitten, onko, jos Viipurin lauluveikot on sitten enemmistöäänestyksellä muuttanut nimensä noin, niin sitten on ollut, tai onko niin, että Viborgs Manskör on perustettu vuonna 2020 johonkin erityiseen tarpeeseen, en tiedä tarkemmin nyt, en ole yksityiskohtien harrastaja, en tunne tätä aluetta niin hyvin, mutta muuta kuin tämän yleismaiseman nyt tietysti haluan, on helppo tunnistaa. Että näitä nyt tietysti etään niin kauheasti poikkeaa, että veikkaisin, että Turusta löytyisi kutakuinkin samantapaiset formaatiot, koska Turussa on myöskin ruotsinkielinen säätyläistö ikään kuin vahva elementti siinä, ja silloin kahdella kielellä toimitaan. Torvisoittokunnista voisi tietysti sanoa, että tietysti kuinka paljon työväenyhdistyksen ja suojeluskunnan soittokunnat on sama väki. Onhan paljon soittokuntia, jossa vaan soittajat vaihtaa takkia ja sama trumpetti jatkaa, vaihtaa vaan eri värisen takin ja sitten ollaan eri orkesteri, mutta se on ihan luonnollinen tilanne tietysti näin päin ajatella. No, eikö se nyt ole. Ja sitten vielä työväestön organisoitumista, mä sanoin äsken jo tärkeimmät, että se mikä on jännää, tuossa on sekä paitsi Nils Robert af Ursin, joka on näitä säätyläissosialisteja, niin siellä on myöskin sitten justiin tämä Kurikka ja Mäkelä, jotka on tätä työväenyhdistyshommaa perustamassa. Ja sitten sen tulin ajatelleeksi myöskin, että Uuraaseen, Talikkalaan, Sorvaliin, Tammisuolle syntyy näitä työväenyhdistyksiä ja sitten niiden teattereita. Mä tietysti nämä olen lähinnä tältä työväen näyttämöiden listoista katsonut näitä, taikka se mitä näistä siinä Väinö sen yhdessä kirjassa on mainittu, Pärnäsen kirjassa, niin näistä voisi sanoa sen, että tietysti tämä koko kaupunkirakenne, se että kun on keskusta näin ja sitten nämä esikaupungit on kaikki niin kaukana toisistaan, että kun ollaan illaksi tultu omiin koteihinsa, niin lähteä iltaharrastukseen toiselle puolelle kaupunkia ei tietenkään ole sen aikaisissa oloissa järkevää, vaan silloinhan ollaan siinä omassa kaupunginosassa, jolloin tavallaan syntyy nämä tämmöiset vahvat paikallisyhteisöt tässä kaupunkirakenteessa, joka sitten näkyy näissä tämmöisissä työväen teattereiden toiminnassa ja totta kai muissa paikallislaulukuoroja ja tämmöisissä asioissa, että siinä suhteessa. Tämä on jännä asia. Mä joskus lukisin hyvin mielelläni kattavaa tutkimusta tätä Viipurin poliittista historiasta, koska on sanottu, että itsenäisyyslinja ja nuorsuomalaiset oli Viipurissa aika vahvoilla ja ikään kuin tämä itsenäisyystahto on Viipurin puolella hyvin selkeätä. Ja sitten vastaavasti sanotaan, että täällä, tämä on varmaan Hannu Soikkasen kirjasta poimittu asia, että ikään kuin tämä valistuslinja oli pitkään ja markkinalaisuus oli vähäisellä oralla vielä ennen suurlakkoa, joka tarkoittaa sitä, että mikä se Viipurin poliittinen kartta sitten lopulta oli, niin sitä ei ole kauheasti käsitelty sen takia, että tavallaan tämä koko viipurilaisen työväenliikkeen historia on jäänyt vähän tämän, sanoisinko tämän siniristin lipun
taakse piiloon. Sitä ei ole niin paljon käsitelty. No nämä oli nämä teatterit, oli tuossa mainittu, tämä mun sarjani loppuun näihin teatterikuviin. Nyt sitten tässä maaseututeatterin rinnalle perustetaan työväenteatteri sitten tuolla 04, joka on niin sanottu sekateatteri. Osa on ammattilaisia, osa harrastajia, toimii työväenyhdistyksen tiloissa Punaisen lähteen katu 10, ei siis Torinlaidassa, mä oon joskus puhunut väärin, palturia asiasta. Ja Lallukan kuva, ja sitten tuossa vasemmalla oikealla näkyy sitten Aino Haverinen, Viipurin ensimmäinen suomenkielinen operettitähti, joka oli myöskin suomenkielellä operettia, tehtiin Viipurissa ensimmäisenä. Tämä on Sven Hirnillä on tämmöinen operetin historia, ja itse asiassa, koska Kansallisteatteri ei tehnyt operettia, ja Kansannäyttämökään ei vielä. Erkki Kivijärvi, joka on yksi merkittävä Viipurin teatterijohtajia, tuossa poseeraa. Teatterin johtajalista on tämmöinen vähän taas mekaaninen. Jalmari Finne on ehkä tunnetuin sitten. Jalmari Finne juuri tätä opera- ja musiikkitoimintaa. Muun muassa Kaarle Kuninkaan metsästys, Bassiuksen opera, tehtiin Viipurissa ekan kerran suomeksi. Ja sen yhden kerran Jalmari Finne itse johti, mutta sitten ehkä hankittiin taas toinen kapelimestari. Hän ei joka kaiken osaaja Jalmari Finne sitten luopui tästä kapelimestaritehtävästään. Ja sitten ei toimi. Noin. Tässä on tämmöinen 1910-luvun esityskuva ja juhlabileet teatterilla. Nämä on Verneri Veistäjän kirjasta napsattuja. Ja Viipurin näyttämön sitten nimi muuttuu Viipurin näyttämöksi vuonna 18, ja näistä on ehkä tunnetun Eino Jurkka sitten näistä johtajista, ja hänen lankomiehensä Arvi Tuomi, eli Emmi Jurkan veli Arvi Tuomi on sitten teatterijohtajana Työväen teatterin puolella, ja sitten kun teatterit yhdistetään, niin siinä on molemmat vähän aikaa yhtä aikaa. Teatterien yhdistäminen on normaali ilmiö Suomessa, se lähtee Porista ja Viipurista liikkeelle ja Helsingissäkin, jossa Työväen teatterit ja porvarilliset teatterit yhdistetään ihan valtion avun ja säästön. Niin kuin ei ole järkeä niin kuin maksaa valtionapuja kahdelle pienelle teatterille, jotka on molemmat veloissa, vaan parempi yrittää yhdistää voimat, ja niinhän 30-luvun alusta tapahtuu. Arvi Tuomi siis toimi pitkäaikaisena johtajana sekä ensin tuolla näyttämöllä näyttelijänä ja työviksessä ja sitten noin. Ja nyt mulla on kaksi kuvaa ainoastaan näistä esityksistä. Tässä on Aila Teräväisen isän Eino Partasen Viipurin teatterin valokuvia, joista on ollut tätä näyttelyäkin tekstittämässä. Pari-kolme vuotta sitten näistähän tehtiin näyttely, joka on kiertänyt Tapiolassa ja Teatterin museossa ja Viipurissa, jopa Pietarissa. Ja tässä on Charles Furstin näitä. Tämä on viittaus siitä, miten valtavan paljon tanssijoita ja laulajia tarvittiin Viipurin teatterissa, jossa oli koko ajan, siellä joka vuosi kahden operetin ensi-ilta, joka oli myöskin tavallista. Nyt voidaan kysyä, kuinka poikkeuksellista tai tavallista se oli. Vastaus on, että kyllä se oli tavallista. Kyllä kaikissa isoissa kaupungeissa operetteja tarvittiin 2 kappaletta uutta per vuosi ja sitten vanhoja lisäksi. Mutta niin kuin sanotaan, että tämä eleganssi, mikä näissä kuvissa on, niin on tietysti on poikkeuksellisen. Mä tästä kuvasta pidän kovin paljon myöskin. Tässä on 30-luvun lopun näyttelijäkunta, ne on jollakin retkellä. Tämä ei ole teatterin portaat, mutta näkyy aivan upea 30-luvun eleganssi tässä vaateparressa ja naisten viettävissä hatuissa. Ja ne on ikään kuin tyylikkäitä, ne eivät ole ylellisiä, vaan on vaatimattomia ja tyylikkäitä ja itse tehtyjä ja näin päin pois. Siellä on teatterijohtaja Arvi Tuomi on tässä näin, hänen tyttärensä Liisa ja poikansa Rauli ovat sitten myöhemminkin elokuvissa esiintyneet. Ja tuolla Tyyre Baane, joka on paikallinen operettisankari Lasi Leukoineen ja Safari Hattuineen komistuksena siellä, joka on tässä on minusta semmoinen 30-luvun tunnelma. Ja sitten Glory Leppänen on johtajana lyhyesti ennen sotaa ja teatteritalo palaa sitten sotilaiden tullessa. Että tämä nyt on tämmöisenä niin kuin tämän suomenkielisyyden kannalta, niin voidaan sanoa, että teatteri on tärkeä elementti sen takia juuri, koska teatteri kokoo ihmisiä. Se on kirkon lisäksi ollut aina se paikka, jossa julkiset kokoontumiset on ollut. Ja sen takia se, että millä mielellä tai mistä asiasta teatterissa ihmiset kiihottuvat milloinkin, niin se ei ole poliittisesti yhtään. Se on aina kiinnostava kysymys. Tämä vuoden 54, onko Saivo vai kenen kuvissa tämä? No sitten mulla on vielä viimeiseksi, meillä on pari minuuttia vielä aikaa, mä tein, kun mulla on aina taipumus tämmöisiin systemaattisiin tsekkauksiin, mä en saa rauhaa, ellei mä saa itse pengottua asioita. Mä tein tämmöiset listat, mä katsoin näitä kirjailijanimiä,
joiden syntymäpaikkaan tai toimintaan Viipuri liittyy. Ja mä olen sitten laittanut lihavointina ne, joista voisi jotakin sanoa. Erkki Kivijärvillä on myös hauskat muistelmat, Aurinko paistaa, niin hyvien kuin pahojenkin päälle, joka käsittelee, siinä on lallukka-asiaa ja siinä on myöskin muita Kivijärvi hän on kirjoittanut myös lallukasta romaanin, että hän on kuuluu näihin pienempiin kirjailijoihin. Sitten näitä Åkerman voipioita on paljon, jotka löytyy, nämä on siis kirjailijamatrikkeleista, siis tuosta SKS-kirjailijaluettelosta löytyneitä nimiä, niitä on yllättävän paljon. Kalle Väänänenkin, joka yhdistetään savolaisuuteen, niin hän on itse asiassa ollut Viipurissa virassa. Ja siitä Kalle Väänäsen elämästä on yksi meidän seuran toimitteessa myöskin sellainen pienoisbiografia. Se oli mulle yllätyslöytö. Ja samoin sitten taas Kersti Bärruut, nyt tietysti ihan itse oikeutetusti kuuluu tähän Viipurikirjailijoiden joukkoon. Viljo Kojolla on laaja tuotanto kirjallisuutta ja maalaustaidetta. Ja hän on sitten taas tämän Viipurin niin kuin, taiteilijaseuran vetäjähahmo ollut pitkään. Nyt meni taas, meni väärin. Jääskeläinen tuli liian aikaisin, tuossa oli pari nimeä vielä. Voi. Tuossa oli vielä, ehkä Annikki Arnin Muistat siihen vielä on muistelmakirja, josta on kaksi painosta, 50-luvun painos ja 79. Siinä kunnissa kuulemaan jotakin eroja on mulle sanottu. Ja sitten tietysti on kysymys, että ketkä näistä nyt kuuluu. Mä tunnustan häpeävän, että mä en tiedä Mary Vredestä enkä Brita Vredestä mitään. Täällä tulee myöskin näitä ruotsinkielisiä nimiä tässä, kun katsotaan sitä listaa. Se on yllättävän, että meillä on paljon semmoista kirjallisuutta, mitä ei tunneta. Lempi Jääskeläinen on tietysti primus inter pares, koska hän on tietysti tämä Viipurin historiallisen tietoisuuden rakentaja, koska semmoinen Viipurin spesifi asia on se, että tästä kaupungin historia alkoi olla ihmisille läsnä jo niin, se oli niin manifestoidistu läsnä jo kaikissa varhaisemmissa vaiheissa, ja hän on ollut nämä suuret Vekruut-trilogiansa. Ja sitten sodan jälkeen myöskin näitä tämmöisiä, vähän näitä, juuri tämä nostalgia sitten tulee totta kai lävitse, ihan ymmärrettävällä tavalla, se on meidän vaan, senhän kanssa olemme eläneet, mutta hän on vielä aloittanut Alopeuksista tämmöistä romaanisarjaa sitten tuossa. Jaakko Lepon muistelma viipurilaisia on tuttu, mutta siellä on nimiä on yllättävän paljon. Irene Tiittanen on tämä Firina, joka on Hella Vuolijoen haamukirjoittaja, hänelläkin on viipurilaiset juuret ja näin päin pois. Ehkä sitten vois ottaa vielä tämän viimeiseltä kalvolta, nämä kaikki menee tuonne verkkoon sitten aikanaan. Huomenna. Armasiji Pulla, mä en puhu Ryhmy ja Romppainen romaaneista, en ole niitä lukenut, ne eivät kiinnosta mua pätkän vertaa, mutta täytyy muistaa, että Armasiji Pulla on meidän eurooppalainen esseistikko, ja hänellä on valtava määrä näitä gastronomisia pakinoita, gastronomisia kaskuja, hän on suuri frankofoni, ja tämmöinen Viipuri ja Ranska-kontakti, niin Armasiji Pulla, joka kirjoitti, sehän oli Porokka, taisi olla hänen joku nimimerkkinsä, Porokan pakinoita jo lehtiin. Ja sanotaan, että siinä on semmoinen, jos tätä Viipuri Eurooppa, tai ehkä Laura, tämän voisi Laura Kolbelle vihjasta tämän Eurooppa-teeman takia, niin se on ehdottomasti. Ja Iiris Kähärillä on tämmöinen kuin Viipurilaisen iltapäivä. Se on tullut televisioteatterista 60-luvun alkupuolella, jossa vanha viipurilainen nainen yrittää puhua ihmisten kanssa, mutta kukaan ei sen kanssa halua puhua eikä osaa puhua, kun se vaan puhuu viipuriasioista. Ja siinä on se, toi Siiri Angerkoski näytellyt pääroolia, ja sen mä muistan lapsena sen televisiossa nähneeni. Sitä ei ole tullut koskaan enää uusintana, mutta tämä on ihan justiin niin kuin mun mummo. Että just yhtä sietämätön ja yhtä rasittava, ja joo, ja myötätuntoa joo, mutta ei jaksa. Niin kuin sitä. Kun se Alina on tullut, Siiri Angerkosken Alina, jossa hän on syöpäsairas, ja siinä on just se ero, ja tämä on tehty varmaan studiossa, ja kun se on studiotuotantoa, niin niitä ei ole kunnolla tallessa, ne on filmituotanto, mutta tämä Iiris Kähäri kuuluu vielä tähän polveen. Sitten meillä on nämä paradoksit, tietysti, että Eeva-Liisa Manner luetaan, kun hänet viipurilaiseksi kirjailijaksi vai ei, hänellähän on sieltä tausta. Mutta sitten mä lopetan, tässä on kootusti nämä asiat, mistä on puhuttu, jotka sanottu oikeastaan. Näitä voi nyt sitten tutkia, että onko ne. Kyllä mä tämän, ehkä tuossa loppukohdassa on tämä diasporan käsite, jota mä tässä on, huomaan, että se on aika hyvä ajatus, koska diasporaan, silloin kun jos me puhutaan diasporasta, juutalaisten tästä hajaantumisesta maailmaan, niin ja viipurilaisilla sama asia, niin silloin me puhutaan samalla siitä luvatusta maasta. Et ikään kuin siihen käsitteen, diasporaan ja luvattumaan käsite on tavallaan niin kuin sidoksissa toisiinsa ja sillä
sillä lailla se on. Se on näin. Nyt mä laitan viimeisiin kuviin, jossa mulla on tässä loppukaneetti. Tässä on teatterin tontti tietysti oikealla, joka on tyhjä. Tämä on Vahtitornin katsotaan eräänä kesäisenä yönä. Ja ylhäällä näkyy tietysti tuo raatihuoneen, joka on nykyään elokuvateatterina. Mutta sitten hauskinta tässä alakuvassa me näemme tietysti tämän venäläisen elokuvafestivaalin otsikon Akno v Evropu, eli ikkuna Eurooppaan Viipurissa. Se on musta hienoa. Ja sitten parasta, että tässä kuvassa me näemme Jaakko Juteinin kotitalon tuolla, joka on rakennettu sitten päälle, mutta se on tuossa Linnankadulla tuossa kohdassa. Kiitoksia.